Hyvää huomenta, ystävät siellä striimien ääressä, ja tervetuloa mukaan jälleen kerran Ellun Kanojen aamustudioon. Mun nimi on Tuomas Lähteenmäki, ja kun en täällä Ellun Kanojen studiossa ole juontohommissa, niin auta meidän asiakkaita muutosmatkalla. Hyvää huomenta munkin puolesta. Mun nimi on Jenny Antonen. Treenasin koko aamun, etten sano, että on Tuomas Lähteenmäki. Tervetuloa tähän aamuun munkin puolesta. Silloin kun mä en ole tässä studiossa, niin kiritän meidän asiakkaita muutoshommissa tai kohotan meidän kanalan kulttuuria. Me ollaan tänä aamuna julkaistu meidän Ellun Kanojen näkemystehtaalla meidän tämän päivän aiheesta myöskin näkemyspaperi, joka löytyy helposti menevällä ellunkanat.fi-verkkosivuille. Ja oikeastaan näiden teemojen osalta meillä on täällä myös paikan päällä tänään aivan loistava kattaus vieraita asiantuntijoita ja näkemysjohtajia. Ja voisin esitellä tässä seuraavaksi, ketä täällä tänään on paikalla. Elikkäs Risto Siilasmaa, joka on paitsi Witsecuren hallituksen puheenjohtaja, myös skenaario- ja riskienhallintatyökaluohjelmisto Inkluusin sijoittaja ja taustahahmo. Paikalla myöskin Miia-Petra Kumpula-Natri, joka on Euroopan parlamentin jäsen ja itse asiassa ehdolla myös YK:n teknologialähettilääksi. Lauri Kokkila, pääomasijoitusyhtiö Inventuren osakas, ja hän on kertonut haluamansa muuttaa maailmaa myöskin teknologian avulla. Paikalla myös Sini Harkki, Greenpeace Nordenin ohjelmajohtaja, ja hänellä on pitkän linjan aktivistitausta ja tuntee myöskin, totta kai myöskin konsulttimaailman kiemurat ja syöverit. Lisäksi vielä Merja Mähkä, sijoittaja, kirjoittaja ja puhuja, joka vaikuttaa somessa erityisesti sijoitusasioissa. Hei, ja sitten meidän aamustudion lopuksi päästään vielä kuulemaan kuluttajatutkimuskeskuksen apulaisprofessori Minna Ruckensteinia, joka tutkii muun muassa luottamusta algoritmien ja datan aikana. Ja sitten meidän Ellun Kanojen porukasta täällä on meidän lisäksi paikalla ainakin Nurmelan Tuomas, Elina Kiiski-Kataja ja meidän toimitusjohtaja Taru Tujunen. Katsotaan, tuleeko muitakin. Niin kuin aina, niin näissä internet-asioissa Twitterissä toivottavasti käytte aktiivista keskustelua. Tänään käytetään häsää, eli asiasanaa vaikuttaminen huomenna. Pistetään aamu rullaamaan. Ja ennen kuin hypätään oikeastaan meidän juuri esiteltyjen asiantuntijoiden ja näkemysjohtajien pariin, niin pysähdytään hetkeksi kuitenkin kuuntelemaan ja keskustelemaan vaikuttamisesta ja siitä, että mitä ja minkä takia se on yrityksille ja organisaatioille tänä päivänä entistäkin tärkeämpää. Ja tätä asiaa tulee kanssani käymään läpi meidän Ellun Kanojen vastuullisuudesta ja vaikuttavuudesta tai vaikuttamisesta vastaava liiketoimintajohtaja Tuomas Nurmela. Tervetuloa. Kiitos ja hyvää huomenta. No niin, Tuomas, miksi vaikuttaminen on sellainen asia, joka ei nyt pelkästään liity politiikkaan tai yhteiskuntaan, vaan sen pitäisi olla oikeastaan kaikkien yritysten ja organisaatioiden agendalla kirkkaana ja tärkeänä asiana? Se tuossa oikeastaan hyvin jo pohjustit mun vastausta, eli vaikuttaminen pitäisi ymmärtää Suomessa paljon laajemmin, mitä se ehkä perinteisesti on ymmärretty, koska jokainen yritys ja organisaatio vaikuttaa tavalla tai toisella, muutenkin kuin poliittisesti, niin kuin sä sanoit. Ensinnäkin jokainen yritys pyrkii vaikuttamaan asiakkaisiinsa, joko he pyrkii saamaan heidät ostamaan tuotteita tai palveluita ja ennen kaikkea ehkä palaamaan niiden tuotteiden ja palveluiden pariin, jotta se liiketoiminta voi olla pitkäjänteisesti kannattavaa. No joku taho, organisaatio, järjestö, yritys pyrkii vaikuttaa lainsäädäntöön, saamaan siitä sitten itselleensä niin kuin mielenkiintoisempaa tai parempaa, jotta he pystyvät toimimaan. Ja sitten kolmanneksi, tai miksei nämä kaksi edellistäkin, niin pyrkii vaikuttamaan ja ratkaisemaan maailman suuria ja pieniä ongelmia omien sidosryhmiensä kanssa, eli vaikuttamaan muihin tahoihin, jotta ne ongelmat ratkeisi. No eikö vaikuttamista ole tehty aina, niin mikä siinä juuri nyt niin kuin muuttuu, ja minkä takia sitä nyt pitää keskustella ja olla tietoinen? No, kun tosi moni asia muuttuu tällä hetkellä muutenkin, että on Venäjän sotaa, jossa käydään ensimmäistä kertaa somessa ehkä sotaa ja näin edelleen, niin se vaikuttaminen muuttuu samaan aikaan tosi merkittävästi, kun viestintä muuttuu ja teknologia kehittyy. Mutta ehkä mä lähtisin nyt ihan ensimmäisenä liikkeelle siitä, että mitä se vaikuttaminen ylipäätään on. Ja jos me katsotaan sanakirjaa, niin siellä määritellään, että vaikuttaminen on viestintää, jonka tavoitteena on muuttaa henkilön tai ihmisryhmän käsitystä jostain asiasta tai ilmiöstä. Ja jos sitä laajentaa sitä sanakirjan määritelmästä pikkasen laajemmalle, niin mielestäni kysymys vaikuttamisesta on siitä, että et pystyy kuuntelemaan, keskustelemaan ja ymmärtämään omien ajatuksen lisäksi muiden ihmisten ja muiden tahojen ajatuksia, eli käytännössä heidän tai niiden odotuksia, tarpeita ja tavoitteita. Ja siinä vaikuttamisessa onkin ehkä kysymys niin kuin kolmesta asiasta. Yksi, kyvystä kuunnella ja keskustella. Kaksi, saada ihmiset muuttamaan käsitystään itselle vaikuttajalle mieluisaksi. Ja kolmanneksi ehkä näiden edellisten pohjalta saada ihmiset toimimaan vaikuttajan toivomalla tavalla. Ja
tässä kaikessa voi oikeastaan onnistua vain ja ainoastaan, jos pystyy synnyttämään luottamusta, niin kuin meidän välillä tässä nyt on vahva luottamus. Muuten se tuote nimittäin jää ostamatta, jota asiakkaille yritetään kaupata, tai se palvelu jää ostamatta, lainsäädäntö jää muuttamatta, ja sitten valitettavasti ne maailman suuret ja pienemmät ongelmatkin jää ratkaisematta. No avatko hieman tarkemmin vielä, mitä sä täällä tarkoitat? No ehkä mä jatkan tällä niin kuin kolmella pointilla kolme näkökulmaa luottamukseen. Ekana se niin kuin luottamuksen rakentaminen perustui aikaisemmin muodolliseen asemaan, auktoriteettiin, kontrolliin, ja yritykset pystyivät luottamaan siihen, että brändiä ja mainetta pystyy hallitsemaan jollain tavalla. Ja itse asiassa niin kuin yritysdiilejä tai poliittisia diilejä tehtiin suljettujen ovien takana. No se toinen näkökulma on se, että tänä päivänä tämä tilanne on muuttunut hyvin, hyvin merkittävästi. Että se luottamuksen syntyminen vaatii ehkä enemmän kuin koskaan aikaisemmin. Läpiviestinnällistynyt yhteiskunta, yhteiskunnat ja teknologian tosi nopea kehittyminen viimeisen 10-20 vuoden aikana on tuonut essonbaarien keskustelut samalle tasalle eliitin keskustelun kanssa. Eli oot sä sitten yritysjohtaja tai toimittaja tai sitten kärkipoliitikko, niin sä käyt keskustelua samalla tasolla kuin kuka tahansa meistä. Ja mun mielestä se kolmas ja ehkä kaikista mielenkiintoisin, niin kuin pointti on se, että yrityksiä ja organisaatioita ympäröivät ihmisryhmät on muuttunut tässä matkan varrella, ja ne on itse asiassa tainnut räjähtää käsiin. Ja ne oli ehkä ne kolme pointtia tässä vaiheessa. Niin, tuntuu siltä, että tuohon, kun tälläkin hetkellä, kun puhut siitä, niin se puhutaan aika moninaisesta ja monipuolisesta ilmiöstä, niin voisiko tätä auttaa ehkä tämän asian palastelua, jos tätä selkeyttäisi jollain esimerkkeillä tai muuta? No varmaan mä palaan kohta esimerkkiin, mutta mä jotenkin niin kuin jatkan tuosta vielä tuosta kolmesta pointista tutusti. Eli jos ajattelee, että yritykset ja organisaatiot on tällä hetkellä aivan uudella tavalla julkisuuden valokeilassa ja ihmisten silmien alla, niin sellainen niin kuin paskamyrsky Twitterissä tai kritiikki Jodelissa kantautuu sit perinteiseen mediaan ja muodostaa riskejä. Ja kaikista ehkä, niin kuin, mä tiedän, hauskinta siinä on ehkä se, että yrityksessä voi olla paljon jengiä, jotka ei edes tiedä niistä palveluista, että mistä tämä niin kuin paskamyrsky saa alkunsa, eli tavoitteiden pitäisi pyrkiä niin kuin linjaamaan sillä tavalla, että se on niin kuin yhdenmukaista ihmisten yleisen niin kuin arvomaailman kanssa. Ja toiseksi se muutos on vaikuttanut niihin sidosryhmiin, joista mä tuossa puhuin aikaisemmin, eli aikaisemmin ne on niin kuin rajoittunut helpommin vaikkapa yrityksen asiakkaisiin tai yrityksen jäseniin, ja nyt niitä sidosryhmiä on kaikkialla, ja kaikki ne ihmiset ja kaikki ne tahot, jotka on jollain tavalla kiinnostuneita siitä organisaatiosta. Ja ne sidosryhmät on todennäköisesti nyt ja tulevaisuudessakin vielä suuremmassa murroksessa, ja niiden odotuksia ja tarpeita pitää pystyä tunnistamaan. Ja kolmanneksi se luottamus on jälleen kerran, nostan sen esiin niin kuin kaiken A ja O, että on saatava nämä laajat erilaiset sidosryhmät luottamaan ja kulkemaan samaan suuntaan sen yrityksen tai organisaation kanssa, muuten ei pysty pitkäjänteisesti menestymään. Ja sitten luottamuksesta ehkä vielä kaksi pointtia. Yksi, joudutaan lunastamaan joka päivä sellaisessa ympäristössä, jossa ne kanavat on muuttuneet ja pitää pystyä toimimaan uudella tavalla. Ja se niin kuin joukko on paljon laajempi, jonka sä joudut saamaan niin kuin itsesi puolelle. Ja semmoinen pelkässä kabineteissa, pelkän kabinettivaikuttamisen aika on ohi, mutta ehkä se lohdullista on se, että pystyy vaikuttamaan. Pitäisikö mä heittää nyt se esimerkki? Kyllä mä vähän odottelen tässä esimerkkiä. Tulee tekstiä ja hyvää tekstiä, mutta otetaan tähän pari minuutin loppuun, niin muutama konkreettinen. Ehkä mä kerron yhden semmoisen, missä yhdistyy erilaisia juttuja. Tämä ei ole sieltä poliittisesta maailmasta, mitä ehkä jotkut voisi multa odottaa, mutta mä olin aikanaan Fazerilla ja vastasin julkisen sektorin ruokabisneksestä, ja siellä me tultiin sellaisen ongelman eteen, kun me vähennettiin lihan määrää meidän ruuassa ja tuotiin sitten kasvisruokaa enemmän, että oppilaat kouluissa aloitti sellaisen niin kuin puheen, että niin kuin en syö koulussa, on paha ruoka ja näin edelleen. Me oltiin aikaisemmin jo tunnistettu, että opettajat on meille tosi tärkeä uusi sidosryhmä, ja meillä oli toimintatapoja siihen, että miten opettajien kanssa käydään keskustelua, ja päästiin niin kuin mukaan Facebook-keskusteluun ja kutsuttiin opettajia maistamaan sitä ruokaa ja näin edelleen. Ja saatiin katkaistua siivet sellaiselta kierteeltä, jolla ei oikeasti ollutkaan niin kuin todellisuuspohjaa, eli lapset itse asiassa olivat sitä ruokaa syöneetkin siellä koulussa, ja ihan hyvältä se sitten loppujen lopuksi maistuikin. No
ehkä mä vielä loppuun sanon sen, että ehkä se tärkein pointti mun mielestä tässä kaikessa on se, että se asema, auktoriteetti ja kontrolli ei enää pelaa, vaan ihmisiä ei pysty ohjaamaan, vaan heidät on voitettava puolelle. Että ehkä semmoinen niin kuin vanha sanonta siitä, että luottamus on ansaittava, niin se pätee tänä päivänä ehkä enemmän kuin koskaan aikaisemmin. No, aivan loistavaa. Kiitos sulle tästä näkemyksestä ja analyysistä näin aamuun. Kiitos paljon. Niin, eli kuten voidaan tästä huomata, niin vaikuttamisessa on kyse toki huomattavasti monitahoisemmasta ilmiöstä kuin miltä ehkä ensi kuulemalta vaikuttaa. Ja näiden teemojen parissa voit viettää myös hetken lukemalla Ellun kanojen näkemysraportti, joka löytyy ellunkanat.fi-verkkosivulta ja sen voi sieltä kuka tahansa ladata ja lukea. Siirrytään seuraavaan. No niin, tervetuloa tänne meidän sohvalaunchiin. Me on saatu tänne kaksi uutta aamun puhujaa Tuomas Duon jälkeen. Hei, me puhutaan tänä aamuna vaikuttamisesta. Me Ellunkanoissa ajatellaan, että jotta voi siinä vaikuttamisessa onnistua, on tiedettävä se oma toimintaympäristönsä, mitä siellä tapahtuu, mutta erityisesti ehkä se, että mitä siellä toimintaympäristössä voi tapahtua. Eli pitää osaa katsoa jotenkin sinne tulevaisuuteen. Tervetuloa mukaan keskustelemaan Risto Siilasmaa. Sä oot tänään tässä meillä ennen kaikkea riskienhallintatyökalu Inklusin sijoittajana mukana ja Ellunkanojen tutkimusjohtaja Elina Kiiski-Kataja. Huomenta teille. Huomenta. Hei Risto, on ihan mahtava saada sut tänne meidän aamustudioon. Sä oot varmaan yksi vaikutusvaltaisimmista suomalaisista bisnesvaikuttajista ja siksi kiinnostaa ennen kaikkea ekana kuulla sulta, että mitä sä ajattelet, missä sitä vaikuttamista ennen kaikkea tapahtuu politiikassa, yrityksissä vai kansalaisten toimista tuolla Turuilla ja Toruilla somessa? Tuo on vähän samanlainen kysymys kuin se, että kumpi on tärkeämpi, muna vai kana. kaikkien näiden pitää pystyä toimimaan yhdessä. Ja jos nyt hakisi sitä uutta näkökulmaa tähän, niin voisi miettiä vaikka sitä, että miten teknologia muuttaa maailmaa. Ja teknologiahan vaikuttaa meidän kaikkien elämään koko ajan yhä enemmän. Ja tulevaisuudessa on vielä entistäkin merkittävämpi. Et Suomessa ei tehdä oikein mitään päätöksiä, jolla ei olisi jonkunlaista teknologiaulottuvuutta. Et jokainen valtioneuvoston koronarokotepäätös oli tietojärjestelmäprojekti. Ja niitä voidaan tavallaan näitä päätöksiä tehdä tyhjössä välittämättä siitä ympäröivästä teknologiamaailmasta. Tai sitten voidaan ymmärtää se ja tehdä paljon fiksumpia päätöksiä. Ja nyt mietitään, että miten ihmiset, yritykset, valtio, poliitikot vaikuttavat. Esimerkiksi tässä teknologiakysymyksessä, joka on täysin poikkileikkaava, niin meillä pitäisi olla yhteisiä mekanismeja löytää ne parhaat tavat toimia. Jolloin mä väittäisin, että vaikuttamisen pitäisi yhä enemmän keskittyä tiedon ympärille, jotta me voidaan tehdä yhdessä oikeita päätöksiä Suomessa ja maailmassa. Ollaanko samaa mieltä? Elina, mitä, kun me puhutaan tänään kuitenkin tästä vaikuttamisesta, ja sitten sä tuut tää tulevaisuuskulmalle, niin kerros vähän, miten ne liittyy. No kyllä mä olen hyvin samoilla linjoilla. Mä jotenkin ajattelin, että me ollaan vielä ymmärretty sitä sen teknologian läpileikkaavuutta, että miten se pitäisi jotenkin olla niin kuin dialogissa kaiken kanssa. Musta tuntuu, että meiltä puuttuu ne keskustelun tavat sen teknologian ja hallinnon tai teknologian ja niin kuin kansalaisyhteiskunnan tai teknologian ja niin kuin yritysten välillä syvällisesti. Että ne prosessit on ehkä olemassa, mutta se todella, mitä se tarkoittaa, niin mä ajattelen, että siinä me ollaan vielä aika alussa. Ja sitten tämä tulevaisuusnäkökulma ehkä siihen vaikuttamiseen, niin kun tuolla äsken puhuttiin siitä luottamuksesta, niin mä ajattelen, että me ollaan tällä hetkellä siinä tilanteessa, että ihmisillä on tosi monenlaisia tulevaisuuden odotuksia tapahtuu, on paljon signaaleja, asioita, joita tapahtuu ympäri yhteiskuntaa, ympäri maailmaa, josta pitäisi pystyä saamaan kiinni, olipa sitten kyseessä yritys tai niin kuin hallinnon politiikan ala, ja ymmärtää sitä maailmanmuutosta, mitä tapahtuu. Että jos sä oot vaikuttamassa, mutta sä vaikutat täysin väärä asia, joka ihmisten odotusten kannalta täysin vääränlainen, niin mä ajattelen, että sä saatat mennä pahastikin metsään. Eli sen tulevaisuuden ymmärtäminen on kyllä siitä näkökulmasta tosi olennaista. Teknologian ymmärtäminen on edellytys hyville päätöksille ja meillä ei ole semmoinen ajattelutapa, että päättäjien pitäisi välttämättä olla ajan tasalla esimerkiksi teknologian ymmärtämisessä. Et Obama oli ensimmäinen valtionpäämies, joka toi omaan kabinettiinsa CTO-rooli, mutta esimerkiksi nykypresidentillä Yhdysvalloissa ei tietääkseni ole CTOta. Suomessa se, että valtioneuvoston kaikissa kokouksissa olisi oikeuskanslerin lisäksi teknologiakansleri, niin on aika vieras ajatus. Ja tavallaan se on meille sellainen uusi ulottuvuus, että minun johtajana pitäisi olla
ajan tasalla oman alani liittyvässä teknologiassa. Että jos mä oon paljon puhunut koneoppimisesta hallitusten puheenjohtajalle, yritysjohtajille, poliitikoille, niin Euroopassa kuin Yhdysvalloissa, tietenkin Suomessa. Mä usein kysyn heiltä, että 5 vuoden kuluttua uskotte, ketkä teistä usko, että koneoppiminen on yksi merkittävimmistä teidän organisaation ja kilpailukykyä määrittävistä tekijöistä? Kaikki nostaa käden ylös. Jos mä kysyn, että kuinka moni teistä ajattelee aidosti ymmärtävänsä, miten koneoppiminen toimii, ja ehkä 3% nostaa käden ylös, niin viime aikoina vähän enemmän, ehkä 15%. Miten se on mahdollista? Meillä on älykkäitä, kallispalkkaisia ihmisiä, joilla on selkeä vastuualue, ja sitten heidän keskeisin kilpailukykyyn vaikuttava tekijä on semmoinen, josta he tunnustavat ihan voimasti, en mä ymmärrä siitä mitään. Ja sitten ehkä lisäisin tähän, että tulee tosi olennaiseksi se yhteiskunnallinen ymmärrys, miten yhteiskunnat toimii. Me ollaan viimeisen 10 vuoden aikana nähty ihan valtavia mullistuksia yhteiskunnallisesti johtuen siitä teknologiasta. Ja meidän niin kuin demokratiat esimerkiksi on tosi haastettu ja meidän hallinnot saattaa nitistä, koska ihmisillä on aivan uudenlaisia tarpeita. Eli tavallaan sitten samaan aikaan se tosi syvällinen se teknologia ja yhteiskunnallisen ymmärryksen sitominen yhteen, sen yritysten yhteiskunnallisen ymmärryksen lisääminen, se niin kuin aito dialogi ja vuoropuhelin. Mä jotenkin ajattelen, että se on sen luottamuksen lunastamisen ja niiden positiivisten tulevaisuusodotusten tai sen vaikuttamisen kannalta ihan tosi olennaista. Varmasti sama argumentti voi esittää toisinpäin, että teknologia ymmärtäjien pitäisi ymmärtää enemmän yhteiskunnallisia ilmiöitä. Että molempien osapuolten pitäisi laventaa omaa tulokulmansa. Mutta osataanko sit sitä tulevaisuutta ajatella? Et nyt te katsotte tätä, sä katsot siitä teknologiakulmasta, sä katsot niinku yhteiskunnallisen ajatuksen kannalta, niin osaanko yritykset sun näkökulmasta tällä hetkellä sit kuitenkin katsoa jotenkin sitä tulevaisuutta? Käytetäänkö skenaariotyökaluja tai tehdäänkö niinku sen tyyppistä työtä? Ja sitten siinä on vain jotenkin se teknologiasokeus vai mitä tästä ajattelette? Niin osa yrityksistä osaa ja osa ei. Ja meitä on erilaisia joka lähtöön, mutta kyllä varmaan se tarve ymmärretään. Mutta esimerkiksi skenaariotyökalun käyttö ei ole kovin yksinkertaista. Sitä pitää harjoitella, se on vähän niin kuin lihas, että ainoastaan käyttämällä se vahvistuu. Sä uskot siihen, sä oot lähtenyt inklusia nyt rakentamaan, te tuotte siihen vähän tuommoista omanlaista näkemystä. Miten te siinä näette, että se... Joo, inklus oli työkalu, jota mä itse aloin käyttää. Mä vedin monta erilaista projektia inklusin avulla. Ja se on niin kuin paras tapa lähteä tukemaan jotain yritystä, kun on ensin ikään kuin rakastunut sen yrityksen tuotteeseen. Ja usko, että se tuote aidosti tuo jotain uutta ihmisille, jotain arvokasta. Se on kuin se lihas tavallaan. Nämä tulevaisuustyökalut on kuin niitä, niin kuin vähän niin kuin niitä lihastreenejä, että sä pääset harjoittelemaan sitä ajattelua. Ja kaikki ei tarvitse heti osata, mutta kun sulla on hyvät niin kuin analyysityökalut, niin kuin erilaiset tavat lähteä tekemään sitä systemaattisesti, niin se helpottuu. Ja voi olla aika yllättävääkin, mitä kaikkea sieltä itse asiassa jää käteen. Sä oot puhunut muuten viime aikoina tosi paljon peste-analyysistä, tuli työkaluista mieleen ja sanonut, että peste on toimarin paras kaveri tai paras työkalu. Kerro siitä vähän lisää. Joo, eli peste tarkoittaa poliittisen, taloudellisen, sosiaalisen, teknologisen ja ympäristön ikään kuin analyysiä suhteessa siihen yritykseen, organisaatioon, toimijaan, hallinnon alaan, mikä tahansa. Ja katsotaan sitä tosi niin kuin laajasti, sitä ympäröivää maailmaa, mitä siellä tapahtuu, signaaleja, megatrendejä näistä. Tämä peste on erinomainen, eli me esimerkiksi katsotaan poliittista, taloudellista, sosiaalista, ympäristöä, teknologista muutosta, katsotaan sitä 360 suhteessa yritykseen, organisaatioon, hallinnon alaa. Mä jotenkin ajattelen, että siitä alkaa yhtäkkiä kumuloitua sen näköistä tulevaisuusymmärrystä, skenaarioita, joita voidaan tosi hyvin hyödyntää, niin kuin kasvattaa sitä ajattelua, että millaisia erilaisia mahdollisia tulevaisuuksia voi olla ja miten niihin pitäisi reagoida. Hei, jos mietitään nyt tätä tulevaisuusosaamista ja sun vinkkeliä, sun kokemusta siihen, miten tulevaisuusosaamista, skenaarioita yrityksissä hyödynnetään, tuleeko sinulle mieleen jotain hyviä esimerkkejä sellaisista tilanteista, jossa on osattu katsoa eteenpäin ja minkälaisia polkuja se on sitten yritykselle avannut? No yleisesti ottaen skenaariotyöskentely voi olla tapa ikään kuin hahmottaa vaihtoehtoisia tulevaisuuksia. Ja siinä on tietenkin muutama semmoinen peruselementti, josta yksi on tunnistaa jotakin ikään kuin ulottuvuuksia, jossa voidaan joko olla alhaalla tai sitten mennä hyvinkin korkealle tai jossakin siinä välissä. Se on aika helppoa. BKT nousee 5% vuodessa seuraavat 10 vuotta tai se on -2. Ja sitten voi miettiä, miten maailma muuttuu näissä ja sitten siellä on jotain välimuotoja.
se mitä on vaikeampi tunnistaa, on tämmöisiä ikään kuin diskreettejä, yksittäisiä, vähän niin kuin mustia joutsenia. Ja siinä pitäisikin sitten käyttää muun tyyppisiä brainstormaustyökaluja, että niitä voi identifioida. Mutta sitten kun on tällaisia yksittäisiä tai jatkumotyyppisiä tulevaisuuksia tunnistanut, niin sen jälkeen voi lähteä miettimään, että mikä data ikään kuin indikoisi sitä, että joku tietty näistä toteutuu tai sen todennäköisyys on noussut tai laskenut. Ja sitten aletaan keräämään sitä dataa. Ja uskon, se datan löytäminen ja generoiminen voi olla hyvinkin työlästä, mutta se on myöskin kullan arvoista. Ja sitten kun sitä dataa saadaan, niin sitten aletaan omia toimenpiteitä sovittaa ikään kuin niiden haluttujen tulevaisuuksien todennäköisyyden nostamiseen ja niiden ei-haluttujen tulevaisuuksien todennäköisyyden pienentämiseen. Sovittaen aina tavallaan ne resurssit siihen viimeisimmän datan antamaan todennäköisyys maailmaan. Ja sitten tätä vaan kun rinse and repeat. Koko ajan syntyy uusia mahdollisia tulevaisuusskenaarioita. Jotkut vanhoista saattaa poistua. Ja tätä voidaan käyttää esimerkiksi yritysostoissa. Vaikkapa nyt Suomessa Konecranesin ja Cargotecin surullisen kuuluisa aika kallis ja pitkä ja kuluttava operaatio. En tiedä, kuinka hyvin siellä oli varauduttu erilaisiin tilanteisiin, mutta Nokian yrityskaupoissa käytimme paljon skenaariotyöskentelyä. Tässä Microsoftin tai Nokian kännykkäbisneksen loppuvaiheessa, jossa oli ikään kuin hyvin isot panokset pelissä, niin se oli todella tärkeä työkalu myöskin semmoisen kontrollin tunteen luomiseen. Meillä oli semmoinen tunne, että me itse vaikutamme omaan kohtaloomme. Kun bisnesmielessä siitä, siihen ei enää oikein voinut vaikuttaa. Se alamäki oli jo niin pitkällä, että siitä ei pystynyt kääntymään takaisin. Mutta sitten oli muita tapoja, joilla pystyi ottamaan sen kontrollin tunteen ja sitä kautta saavuttamaan luottamuksen. Hei, kenen homma se siellä yrityksissä on, tämä osata katsoa sinne eteenpäin? Kenen pöydällä nämä tulevaisuusasiat, Elina, sun mielestä on tai pitäisi olla? No mä ajattelen, että tietysti riippuu yrityksestä tosi paljon. Mä ajattelen, että parhaimmillaan sä voit ottaa mukaan koko jengin jollakin tavalla. Sen ei tarvitse olla valtava ponnistus, mutta se voi olla yhteinen niin kuin hetki, aika, jolloin pysähdytään jonkun tulevaisuusasiaan ääreen ja katsotaan sitä. Ja sitten just on näitä niin kuin erilaisia tapoja, joilla sä voit ottaa koko jengin mukaan. No sitten se systemaattisempi seuranta, joku skenaarion seuranta, just mistä Risto esimerkiksi puhuu, niin sen mä sitä ajattelen, että on varmasti sen jengin homma ennen kaikkea, joka sitten tekee niitä päätöksiä ja katsoo, seuraa niitä skenaarioita, että missä, mikä ehkä onkin toteutumassa, mitä polkua me just nyt mennään. Mä ajattelen, että tämä ajanhetki ehkä, missä me ollaan, niin korostaa erityisesti sitä, että sä pystyt aika hyvin seuraamaan erilaisten skenaarioiden niin kuin toteutumista. Mutta mä ajattelen, että se on vähän niin kuin kaikkien hommaa eri niin kuin, mitoissa. Se on osa johtamista. Mm. Jokainen, jonka pitäisi johtaa, niin pakko miettiä tulevaisuutta ja pakko miettiä vaihtoehtoisia tulevaisuuksia. Varautua. Se. Mä luulen, että me ollaan semmoisessa ajassa, että räpätään vähän kiinni, niin mä kysyn teiltä vielä viikan kysymyksen, kun te molemmat katsotte nyt äsken kuulun perusteella aktiivisesti sinne eteenpäin, mitä siellä maailmassa tulee. Mihin just nyt sä varaudut tai mistä sä innostut? Mitä sun tulevaisuushorisontissa näkyy? No tietenkin Ukrainan sota on meillä kaikilla mielessä ja se on hyvä esimerkki ilmiöstä, jonka osalta mikään yksittäinen tulevaisuus ei ole kauhean todennäköinen. Että on vaikea sanoa, että missä vaiheessa sota päättyy ja miten se päättyy. Meidän on vaan pakko varautua erilaisiin vaihtoehtoihin. No sitten taloudellinen tilanne maailmassa ja siitä syntyvät seuraukset on tietenkin yksi iso ilmiö, johon meidän on pakko varautua. Että onko meillä tulossa maailmanlaajuinen taantuma? Ja mitä siitä seuraa. Ja se varmasti sitten taas syventäisi mahdollisesti tiettyjä Ukrainan sodan negatiivisia seurauksia, vaikkapa nyt sitten nälänhädän osalta. Se heikentää muun maailman mahdollisuuksia auttaa ja puuttua tämän tyyppisiin ilmiöihin. Että tavallaan niin kuin aina, niin nämä kaikki isot asiat vähän niin kuin kietoutuu toisiinsa. Kiinan tilanne ei ole kauhean hyvä ja sen Kiinan ja Taiwanin dynamiikka on aika huolestuttava. Paljon mielenkiintoisia ilmiöitä. Sitten on paljon positiivista myöskin.
katsoa no, vähän kauemmaksi. Meillä on paljon esimerkiksi Suomessa syntymässä sellaista liiketoimintaa, uusia yrityksiä, yrittäjyyttä, jotka tulee aivan varmasti menestymään isosti. Ja monet näistä ratkaisuista, joita kehitetään, tulee myöskin auttamaan näiden ihmiskunnan isojen ongelmien ratkaisemisessa. Mahtavaa. Elina Napakka, mistä innostut, mihin varaudut? No mä sanoisin, allekirjoitan kaiken, mitä Risto sanoi, no ehkä niitä riskiskenaarioista moni. Se, mistä innostun tällä hetkellä, mä ajattelen demokratian kirkastuminen läpi yhteiskunnan on varmaan tosi olennainen. Meillä on tietynlainen yhteiskunta täällä, joka on niin kuin kaikille niin kuin suojelemisen arvoinen. Ajattelen, että se ja toinen on sitten se valtava ekologinen siirtymä, minkä edes me ollaan. Ja mä jotenkin ajattelen, että se kaikki, mitä se tulee tarkoittaa bisneksille, yhteiskunnalle, meille ihmisille, niin sen siirtymä ja siinä onnistuminen, mä ajattelen, että se luo jotain uutta ja kiinnostavaa. Aivan mahtavaa. Mikä keskustelu? Kiitos tästä. Elina, äskeisistä näkemyksistä on aika siirtyä meidän ohjelmassa eteenpäin ja seuraavaksi keskustellaankin älyttömän mielenkiintoisella joukolla siitä, miten vaikuttaminen muuttuu tänä päivänä ja nyt. Tervetuloa mukaan pääomasijoitusyhtiö Inventuren Lauri Kokkila, Euroopan parlamentin jäsen Miia-Petra Kumpula, Natri, Greenpeace, Nordenin johtaja Sini Harkki, sijoitusvaikuttaja Merja Mähkä ja tietenkin myöskin Ellun kanojen toimari Taru Tujunen ja keskustelu alkaa ihan pienen hetken päästä. Kiitos Tuomas ja kiitos myöskin Ristolle ja edellisille puhujille ja tervetuloa munkin puolesta kaikille vieraille siellä langalla olijoille Ellun kanojen aamustudioon ja mukaan pohtimaan sitä, että miten vaikuttaminen muuttuu juuri nyt. Me ollaan tänään julkaistu aiheesta raportti, jonka voi ladata Ellun kanojen verkkosivuilta osoitteesta www.ellunkanat.fi. Ja kun me tätä tilaisuutta ollaan laitettu kasaan, niin me on itse asiassa huomattu, että vaikuttamisesta puhuminen on yllättävänkin haastavaa. Helposti vaikuttaminen nimittäin mielletään ainoastaan politiikaksi ja yritysten lobbaamiseksi. Ja meidän mielestä kysymys ei ole kuitenkaan vain ainoastaan siitä, vaan itse asiassa paljon laajemmasta kysymyksestä. Kaikki yritykset, kaikki organisaatiot haluaa vaikuttaa ja tässä vaikuttamisessa on kysymys itse asiassa sidosryhmien tunnistamisesta ja luottamuksen rakentamisesta näiden sidosryhmien kanssa. Luottamusta puolestaan rakennetaan kommunikaatiolla ja toimimalla sellaisten asioiden puolesta, jotka saavat erilaiset ryhmät innostumaan ja asioiden taakse. Eli kun ennen riitti vaikkapa keskusjärjestö, suursyritys tai ehkä Kekkonen sanoi, että näin toimitaan, niin sitten niin toimittiin. Nyt kuitenkin päätöksiä haastetaan. Yritykset joutuu ottamaan suuren yleisön ihan uudella tavalla huomioon. Syntyy liikehdintää jonkun asian puolesta jotakin vastaan. Jotta vaikuttamisessa voisi onnistua, on rakennettava luottamusta paljon laajemminkin. Me ajatellaan, että te, hyvät ystävät, Miia-Petra, Merja, Sini ja Lauri, meidän vieraat täällä tänään, toimitte tosi konkreettisesti aitiopaikalla siinä vaikuttamisessa tänä päivänä, eli yrityksissä, organisaatiossa, politiikassa, järjestössä ja somessa. Eli tervetuloa, kiva saada teidät meidän kanssa tänä aamuna siis mukaan. Nyt otetaan tähän aamuun tämmöinen lämmittelykierros. Kertokaa lyhyesti, mihin itse pyritte vaikuttamaan ja miksi? Aloitetaanko kierros vasta tästä vierestä? Miia-Petra, ole hyvä. No joo, vaikea ehkä sanoa, kun äänestän viikoittain, niin kaikista asioista, mitä parlamentissa äänestetään, niin pyrin toki vaikuttamaan kokonaisuuteen ja joka asiassa niin oikeaan suuntaan. Mutta mulla on nyt mielenkiintona yrittää rakentaa jotain kiinnostusta ja mielenkiintoa vaikuttaa D-hen, eli tässä puhuttiin pestistä ja puhutaan ESG:stä aika paljon yritysmaailmassa, niin niihin kaikkiin pitäisi lisätä sinne D-loppuun, josta Risto puhui, että datassa on liikemahdollisuuksia, mutta onko se sitten eettisesti käytettyä? Ja se olisi minusta sellainen niin kuin tulevaisuuden kohta, jossa tehdään kyllä jo ensimmäistä lainsäädäntöäkin, mutta minulla on myös se ajatus, että lainsäädännön kautta voidaan tehdä vain pieni osa. Että sitten sen voimaan saattaminen ja käytännöksi tekeminen niin vaatii vielä iso paljon.
Mutta että kaiken kaikkiaan niin myös mun toinen on se, että olkaa kiinnostuneita ja sellaiseen vaikuttaminen, että ei jäädä passiiviseksi, että ei kukaan jäisi passiiviseksi, että maailmahan olisi kamala, jos lobbaus loppuisi. Ja mulla ei ole niin kuin sellainen mustavalkoinen kuva, että lobbaus olisi huonoa, koska en halusi missään nimessä säädellä pullossa eristyksissä niin kuin yhteiskunnasta. Merja. Mä haluan vaikuttaa siihen, että naisilla olisi enemmän rahaa. Tämä on aika yksinkertaista. Että mä haluan saada naiset sijoittamaan ja se on se, mihin mä haluan vaikuttaa. Sini, mihin sä haluat vaikuttaa? No oikeastaan mulla se aina on kiteytynyt siihen, että mä yritän vaikuttaa siihen, että meillä olisi elinkelpoinen planeetta myös tuleville sukupolville. Ja tämä sitten saa vähän eri muotoja ja kohteita eri hetkinä. Mutta ehkä laajasti niin tällä hetkellä tuntuu siltä, että tämä iso herääminen, mikä on tietyllä tavalla tapahtunut, vaikka ilmaston suhteen on tapahtumassa luontokadon suhteen, niin nyt ollaan sellaisella kynnyksellä, että pitäisi saada mahdollisimman moni taho ja ihminen tekemään oikeasti parhaansa sen lisäksi, että on huolestunut. Ja Greenpeacekin koko ajan miettii, että mitkä on ne paikat, missä me voidaan ehkä vielä puskea jotakuta vähän eteenpäin ja auttaa siinä, että kaikki löytäisi parhaat puolensa tässä asiassa. Lauri, mihin sä haluat vaikuttaa? No oikeastaan mä vaikutan käytännössä niin kuin startuppien ja kasvuyhtiöiden kautta. Eli jos me katsotaan vuodessa 2000 firmaa läpi ja sieltä on 10 ja pyritään mahdollistamaan ne 10 firmaa skaalaa globaalisti ja niiden kautta vaikuttaa maailmaan ja se mitä ne tekee, niin sillä on aika iso vaikutus, että se, että optimoiko ne vaikka aurinkopuistoja tai onko se niin kuin moderneja pikaruokaloita, niin siinä on tosi iso ero siinä, mikä meidän tulevaisuus näyttää, mitä ne teknologiafirmat tekee. Minkälaisia ajatuksia teissä herättää tämä Ellunkanen ajatus siitä, että vaikuttaminen muuttuu siis juuri nyt? Ja miltä se siis näyttää teidän perspektiivistä? Mitä sä sanoisit, Merja? Varmasti muuttuu. Et jos me ajatellaan, että ylipäätänsä niin kuin ennen se vaikuttaminen oli sitä, että politiikassa tehtiin päätöksiä ja nyt musta ennemminkin tuntuu siltä, että politiikassa päätökset etenevät hitaasti ja se tietysti vaatii sitten tai johtaa siihen, että ihmiset alkavat vaikuttamaan niin kuin erilaisia reittejä. Mitä sä Meija Petra ajattelet? Muuttuuko se? Muuttuu varmaan, koska muutostahti on niin nopea ja on juuri siitä lain kirjaimesta sitten, no sektorista riippuen, että jos on tällainen tilinpäätöslaki, niin sitten se täytyy niin tehdä, mutta sitten on juuri vaikkapa ilmastoympäristöä, niin voidaan tehdä ne tiukat lait ja päästömääräykset, mutta silti niin se kaikki muu siinä ympärillä riippuu niin paljon siitä toimeenpanosta, eli meistä ihmisistä. Ja sen takia musta esimerkki tuossa jostain kouluruokailusta, niin sitä ei niin kuin lailla laiteta yhtään ja budjetilla voi vähän, mutta siihen niin kuin välillekin jää hirveän paljon se, että miten ihmiset ottavat, miten yhteiskunta haluaa toimia ja sen halun toimimisen kautta, niin semmoinen dialogi ja luottamus on kyllä iso tapa vaikuttaa tulevaisuuteen. Tästä päästään itse asiassa tuohon luottamukseen. Me tuossa näkemysraportissa kirjoitettiin siitä, että tämä vaikuttamisen onnistuminen vaatii itse asiassa luottamuksen rakentamista. Mutta tällä hetkellä me ollaan jotenkin semmoisessa tilanteessa, että teknologia disruptoi nimenomaan luottamuksen kanavia. Ja jos ennen sitä luottamusta rakennettiin jotenkin niin kuin top down, niin vaikkapa jo ansaitun median tai sanomalehtien kanssa, niin nyt luottamusta rakennetaan sitten niin, että sitä niin kuin lunastetaan joka päivä semmoisessa niin kuin vuorovaikutuksessa tai jotenkin semmoisessa niin kuin horisontaalisessa niin kohtaamisessa ihmisten kanssa. Miltä tämä kuulostaa sun mielestä, Lauri? Mitä mieltä sä oot tästä, että onko luottamuksen disruptio tällä hetkellä käynnissä oleva ilmiö? No siis on ehdottomasti, musta tuntuu, että ehkä se on jo muuttunut jo. Eli tavallaan, jos me aikaisemmin käytiin semmoisia puskaradiokeskusteluita ja torikeskusteluita kahvilla, niin yhtäkkiä me on osattu teknologiat, jotka niin kuin vaikuttaa siihen, että niitä keskusteluja käydään kaikkien niin kuin, ihmisten ja organisaatioiden välillä ja istuiden välillä jatkuvasti. Ja yhtäkkiä myös kaikissa on tullut ihan aika semitasavertaisia keskustelijoita niin kuin tuossa online-maailmassa, ja se on niin kuin täysin erilainen tavallaan maailma. Ja sitten siihen myös lisää ehkä toinen on se, että se sukupolvi, joka niin kuin kasvaa, jotka on tavallaan tulevaisuuden kuluttajia, niiden arvomaailma on hyvin erilainen kuin, ellisten sukupolvia. Niin ne ajattelee hyvin eri asioita, ne haluaa vaikuttaa hyvin eri tavoin. Ja ne ei ole läheskään niin homogeeninen ehkä ryhmä kuin mitä ellisten. Sen takia mä luulen, että se on niin kuin iso murros, mikä on jo tapahtunut ja tapahtuu.
Siirrytään vähän eteenpäin. Me tässä raportissa myöskin kirjoitetaan siitä, että yrityksillä itse asiassa tällä hetkellä on valtava kenttä, jossa ne vaikuttaa. Ja mun mielestä sä, Lauri, puhut koko ajan siis siitä. Ja jos me mietitään ekologista kriisiä, joka on tietysti se, mihin erityisesti Sini haluaa vaikuttaa, niin meidän on niin kuin pakko löytää jotenkin niitä semmoisia niin kuin isoja vaikuttamisen niin kuin yhteistyötekemisiä, missä on mukana se lainsäädäntövalta ja sitten meillä on olemassa nimenomaan yritykset. Ja miksei sitten ne tosissaan ne ihmiset, jotka vastaa siitä toimeenpanosta, niin kuin Miia-Petra nosti hyvin esille kaiken kaikkiaan. Eli kysymys on siis sidosryhmien laajentamisesta, somesta, läpinäkyvyydestä ja siitä, että miten tätä hommaa tehdään yhdessä. Katsotaan tähän väliin lyhyt video. Me eletään kriisien ravistelemassa maailmassa. Sen jälkeen, kun me oltiin juuri selvitty pandemiasta, meitä vastassa oli ruokakriisi, talouden taantuma ja sota Euroopassa. Sen jälkeen, kun me ollaan selitetty nämä ongelmat, meitä odottaa vielä ilmastokriisi ja biodiversiteetin romahdus. Kriisialttiissa ja nopeasti muuttuvassa maailmassa tarvitaan toimia. Nykyisessä maailmantilanteessa jokaisella meillä ja myös yrityksillä on kolme vaihtoehtoa. Sä voit joko johtaa muutosta, seurata niitä, jotka johtavat, tai mennä pois muutoksen tieltä. Jos yritys haluaa olla olemassa, saati kukoistaa muutaman vuoden kuluttua, sun on pakko olla johtajien joukossa. Ja ainoa tapa johtaa on tehdä jotain asioille. Sen takia vastuullisuus ei ole enää pitkään aikaa ollut vaihtoehto, vaan elinehto. Ihmiset tunnistaa nykyään viherpesun tosi hyvin ja on tosi allergisia sille. Sen takia yrityksiltä vaaditaan konkreettisia, läpinäkyviä toimia, jotka pystytään perustelemaan kaikille sidosryhmille. Maailman viheliäisiä ongelmia ratkomassa ovat valtiot, yksittäiset ihmiset ja yritykset sekä organisaatiot. Valtioiden vahvuus on siinä, että ne pystyvät tekemään tosi isoja toimia, mutta heikkous taas on siinä, että ne toimet tapahtuu usein todella hitaasti. Yksilöt sen sijaan pystyy tekemään hyvin nopeasti muutoksia ja päätöksiä, mutta niiden päätösten mittakaava taas on hyvin pieni, ellei tosi moni yksilö lähde samaan aikaan toimimaan. Yritykset ja organisaatiot voi sen sijaan tehdä sekä todella nopeita että mittakaavaltaan valtavan suuria muutoksia. Yritykset kommunikoi maailman kanssa brändinsä kautta. Brändi ei ole logo tai joku tietty väri, vaan brändi on se, mitä ihmiset sanoo susta silloin, kun sä et itse ole paikalla. Brändi on mielikuva, joka yrityksestä syntyy. Mielikuva voi syntyä kaupan kassalla, sosiaalisessa mediassa tai vaikka uutisten kautta. Kaikki, mitä yritys tekee, vaikuttaa mielikuvaan ja sitä kautta brändiin. Ellunkanojen rytmihäiriön barometrissa kävi ilmi, että suomalaisista 77% ajattelee, että yritysten pitäisi tehdä enemmän maailman viheliäisten ongelmien ratkaisemiseksi. Ja näin ei ajattele pelkästään sun asiakkaat. 71% ihmisistä ajatteli, että työvoiman pitäisi kieltäytyä työskentelemästä yrityksille, jotka toimii epäeettisesti. Brändien odotetaan ottavan kantaa ja kantavan vastuun tästä yhteisestä maailmasta. Sen takia passiivinen yrityskansalaisuus ei enää riitä, vaan yritysten on ryhdyttävä brändiaktivisteiksi. Brändiaktivismi on yritykselle tärkeitä tekoja ja niistä viestimistä. Brändiaktivismi rakentuu aina yrityksen arvojen ja strategian varaan. Yrityksen tekojen on oltava johdonmukaisia, aitoja ja uskottavia. Nopeasti muuttuvassa maailmassa jokaisella yrityksellä on oltava tarjottavanaan parempaa tulevaisuutta sekä planeetalle että ihmisille, ellei yritys halua kuolla pois. Lauri, ootko se Suvin kanssa samaa mieltä tuossa videosta, mitä Suvi tuossa totesi? Miltä se susta kuulosti? Ehkä isossa linjassa joo, ehkä mä en ajattele ehkä niin mustavalkoiset, että ne yritykset kuolee pois. Mutta kyllä mä oon sitä mieltä, että sellaiset yritykset, joilla on niinku merkitys ja jotka rakentaa aidosti parempaa tulevaisuutta, niin on ikään kuin epäreilu kilpailu suhteessa kaikkiin muihin yrityksiin. Koska sellaiset yritykset pystyy paremmin löytämään asiakkaita, jotka on oikeasti kiinnostuneet siitä, mitä se yritys tekee. Niillä on helpompi löytää rahoittajia. Esimerkiksi meidän kasvuyrityskentässä, niin semmoiset yritykset, jotka tekee vihreän siirtymän parissa töitä, niillä on huomattavasti helpompi löytää rahoitusta, koska ne on yksinkertaisesti enemmän instrumentteja tarjolla. Kiitos, osittain tekee EUn
EUn tekemän työn. Ja sitten kolmas, mikä on isoin juttu, mitä me esimerkiksi näen Swappiella, niin aina kun sinne tulee johtoryhmään joku ja joku kysynyt, että miksi he liittyvät tähän firmaan, aina he vastaavat, että haluat rakentaa parempaa tulevaisuutta. Eli he jättää heidän niin perinteisen työn jossain ja tulee ehkä palkassa jo palaspäin, että he pääsevät rakentamaan sitä parempaa tulevaisuutta. Niin tämmöiset yritet tulee pystyy palkkaamaan niin parempia työntekijöitä, jotka rakentaa aidosti sitä merkityksellistä tulevaisuutta. Mitä teistä edelläkävijä yritykset laittaisi nyt juuri nyt tavoitteekseen? Uskotteko te, että ratkomalla ekologista kriisiä tai teknologian luomia haasteita pärjätään vai onko tähän syytä suhtautua kyynisesti? Mitä ajattelee Sini? No mä ajattelen niin, että isossa kuvassa varmasti on niin, että ne yritykset, jotka ratkoo tulevaisuuden ja tämän hetken ongelmia ja suhtautuu vaikka ilmastonmuutokseen vakavasti, niin totta kai niillä on parempi ja pidempi tulevaisuus pääsääntöisesti edessä. Mutta sitten tässä on aina tämä niinku vanha ja uuden vallan jotenkin erilainen asema, että meillä on vaikka maailmassa aika paljon öljyyhtiöitä, jotka perustaa koko strategiansa sille, että me ei pysäytetä ilmastonmuutosta 1,5 tai 2 asteeseen ja edelleen heillä on politiikassa todella paljon enemmän valtaa kuin vaikka tuulivoimayrityksillä, mikä johtuu siitä, että heillä on enemmän työntekijöitä, paremmat verkostot, hirveästi rahaa pistää markkinointiin ja loppaukseen ja sitten nämä toiset taas on nuoria aloja, joilla ei ole etujärjestöjä ja näin se menee aina, että se, niin kuin, se pitkittyy se siirtymä sen takia, että toisilla on enemmän vanhaa valtaa ja sitä luottamusta ja kaikkea, mille rakentaa. Ja jotenkin tästä pitäisi nyt päästä pikkusen nopeampaan kierteeseen. Tämä antaa itse asiassa meille erinomaisen mahdollisuuden katsoa meidän seuraava video, kun puhutaan nimenomaan vaikuttamisesta ja politiikasta. Katsotaanpas vähän, että mitä Ellunkanojen fraktioanalyysille kuuluu. Radikaalin läpinäkyvyyden maailmassa politiikan asialistan määrittää puoluekoneiston sijaan eri organisaatioiden ja yhteiskunnallisten liikkeiden luoma sosiaalinen paine. Tämä on tuonut myös puolueiden sisäiset ristiriidat poikkeukselliseen päivänvaloon. Puolueet ovat nyt entistäkin korostuneemmin areenoita, joissa aktiivit, aatteet ja ajatukset kilpailevat keskenään siitä, mikä kunkin puolueen viralliseksi kannaksi lopulta nousee. Syvimmillään puolueet koostuvat ihmisistä, jotka ovat kokoontuneet puolueiden alle edistämään heille yhteisiä ydintavoitteita. Esimerkiksi vihreiden ydintavoitteet kattavat huomattavan suuren osuuden puolueen yleisestä asialistasta, kun taas kokoomuksen tapauksessa ydintavoitteet koostuvat pääasiassa vain talouteen liittyvistä kysymyksistä. Puolueen on kuitenkin muodostettava kanta lähtökohtaisesti kaikkeen. Siitä seuraa, että kaikki puolueen viralliset kannat eivät ole puolueen ydintavoitteita. Nämä enemmistötavoitteet ovat hyvin herkkiä muutoksille puolueen sisäisten liikkeiden keskinäisen dynamiikan tai julkisen mielipiteen muuttuessa. Yksi esimerkki SDP:n enemmistötavoitteista on syvempi EU-integraatio, joka hieman arveluttaa AY-demareita, mutta kerää kannatusta taas sen muilta puolueaktiiveilta. Lisäksi puolueohjelmien ulkopuolelta löytyy vielä suuri joukko erilaisia vähemmistötavoitteita, joilla ei ole enemmistön tukea, jotka saattavat olla jopa ristiriidassa enemmistötavoitteiden kanssa. Kokoomuksen osalta eräs esimerkki tällaisesta vähemmistötavoitteesta on yritystukien karsiminen. Ymmärtämällä paremmin puolueiden sisäistä dynamiikkaa, organisaatio kuin organisaatio voi nähdä itselleen otollisen vaikuttamisen paikan. Vaikka vaikuttaminen ei ole rakettitiedettä, vaatii kuppikuntien ja niihin uppoavien viestien tunnistaminen kuitenkin vankkaa yhteiskunnallista näkemystä. Ja kannattaa muistaa, pelkän kabinettivaikuttamisen aika on ohi. Se, miten erilaiset tavoitteet politiikan sisällä muuttuvat, riippuu yhä enemmän ulkopuolisesta paineesta, ihmisten odotuksista ja julkisesta keskustelusta. Liike siis haastaa koneiston. Tällä areenalla ei toisaalta tarvitse taistella yksin. Ellun kannat on asiantuntijoiden luonut juuri tähän problematiikkaan pureutuvan ja eri organisaatioiden haasteisiin taipuvan vaikuttajaluotain työkalun. Säätytalolle on aikaa enää alle vuosi, joten viimeistään nyt kannattaa tarttua mahdollisuuteen vaikuttaa siihen, miltä Suomi näyttää seuraavan hallituskauden jälkeen. Maailman muuttaminen ei ole koskaan ollut helppoa, mutta jostain kannattaa silti aloittaa. Eli meidän näkemyksen mukaan myös politiikan vaikuttaminen muuttuu edelleen puolueilla ja edustuksellisella demokratialla on ääritärkeä rooli, mutta se on sekä paljon moninaisempi kuin ulospäin ja ehkä näyttää ja toisaalta politiikkaan kohdistuu myös uudella tavalla työntöä ja vaikutusta ulkoa päin. Miten on Mia-Petra? Onko kabinettivaikuttamisen aika ohi? Mitä tämä ajatuksia tämä sinussa herättää?
No mun mielestä on tietenkin iso paikka sillä, että mitä hallitus päättää tehdä. Budjettivalta on varmaan kuitenkin yksi konkreettisimmista ja sen jälkeen sitten myös lainsäädännöllinen. Ja kyllä mä luulen, että suositulla pääministerillä on vaikutus myös ilmastoon ja asenteisiin. Ja niin kuin puhuttiin, että tarvii ne edelläkulkijat, jotta tästä ilmastonmuutoksen torjunnasta on tullut näin laaja ilmiö. Tai sitten tämän viikon keskustelusta salista, niin kyllä pitäisi muistaa pitää vaikkapa naisliikettä edelleen yllä laajasti. Meillä oli keskustelu tuosta Yhdysvaltain aborttiuhasta. 20 osavaltioa seuraisi perässä ja sitten me käytiin keskustelua, niin miten ne samat voimat löytyvät jopa Euroopan parlamentista tai Italiassa 70% lääkäreistä kieltäytyy tekemästä abortteja näin. Että jotkut semmoiset itsestäänselvät asiat, niin kuin meillä vaikkapa aborttioikeus, niin sitten kun siitä ei tarvitse puhua ollenkaan, niin kääntyykö joskus mielipide näin, että sen takia mä toivon niin kuin politiikan lisäksi ja virallisten kabinettipäätösten lisäksi semmoista aktivismia ja niitä tärkeitä mielipidevaikuttajia. Mutta ihan konkreettisesti sitten kabinettipolitiikasta tämmöiset, mitä voi tehdä, niin että voiko demarit olla positiivisia EU:ssa, jos on persupelkoa, tai voidaanko puhua solidaarisuudesta. Kuinka moni uskalsi puhua solidaarisuudesta edes demareista? EU:n solidaarisuudesta, kun meillä oli Zorbaksen tanssia, oli jotenkin semmoinen vähän koko kansakunnan pelko. Nyt meillä on solidaarisuutta, meillä on maahanmuuttomyönteisyyttä, meillä on toivoa ukrainalaisten jäämisestä tänne, mutta me ei ole saatu maahanmuuttovirastoa toimimaan eikä montaa muutakaan. Niin tulee kansalaisen semmoinen tuska Hesarin jutusta, että voiko olla totta, että ne ei ole saanutkaan sitä sosiaaliturvatunnustansa, jotta he voisivat tehdä niin kuin me ollaan yhteisesti haluttu. Ja tämä muutos on aivan niin kuin valtava. Sama sanktiopaketeista, että ketkä yritykset joutuvat sanktiolistalle ja loput haluaa ja menee perässä, koska on juuri tämä asiakkaiden ja kansalaisten toive nopeampia enemmän kuin politiikka on edes kerennyt päättää. Mä luulen, että me tarvitaan niin kuin sekä että. Me tarvitaan niin kuin hidasta vaikuttamista ja nopeata vaikuttamista. Ja musta on ihan kiva, että politiikka on kauhean erillinen tässä, eikä me poliitikot olla ihan niin kaukana, että onko näin poliittiset päätökset, kansalaispäätökset, järjestöt, vaan että kyllä nyt tässä niin kuin dialogia riittää. Ja se korostaa jotenkin siis kaikkien roolia kaiken kaikkiaan. Merja, miten sun näkökulmasta vaikuttaminen ja politiikka toimii tällä hetkellä? Sä tuossa itse asiassa otitkin jo vähän kantaa siihen, että totesit, että tuntuu niin kuin hitaalta, kun sä katsot maailmaa erityisesti tietysti sen sosiaalisen median kautta. Näetkö sä, että esimerkiksi talousaiheessa ulkoapäin pystytään vaikuttamaan politiikan kovaan ytimeen? Mä just mietin sitä, että onko niin kuin talous ollut meidän politiikan kovaa ydintä viime vuosina, että mun mielestä me ollaan oltu ympäristökysymyksissä, tai niiden pitäisi olla sitä kovaa ydintä, mutta sitten meillä on ollut maahanmuuttoa, meillä on ollut kaikkea sellaista, mikä on tavallaan niin kuin ajanut meitä pois siitä, mikä pitäisi olla sitä kovaa ydintä, koska loppujen lopuksi me tarvitaan niin kuin järkevää, kestävää talouspolitiikkaa, että me maksetaan sitten kaikki ne asiat, joita me halutaan tehdä. Ja mun oma kokemus on se, että ihmiset on itse asiassa vähän vieraantuneita tästä talouspolitiikasta. Siitä ei ole niin kuin puhuttu meidän. Se koko poliittinen kenttähän on mennyt vähän sellaiseksi, että se perinteinen niin kuin kaunis jako oikeisto ja vasemmistoon on mennyt sellaiseksi niin kuin haulikkoammutuksi kentäksi, fraktaaliksi, jossa on sit erilaisia poimuja. Ja tämä mun mielestä niin kuin tekee tosi vaikeaksi sen, että miten perustella tiettyjä niin kuin talouspoliittisia ratkaisuja, kun se ei ole enää niin kuin tavallaan selkärangassa oikein, että miten tämä niin kuin toimii, kestävyysvaje. Meillä on isoja niin kuin taloudellisia haasteita, joista ei nyt ehkä ihan niin kauheasti ainakaan niin kuin kansan parissa keskustella. Miten sä Sini sanoisit? Te olette tietysti kansalaisjärjestötoimijana niin kuin ollut paljon tekemisissä myöskin politiikan kanssa. Näetkö sä tässä niin kuin muutosta? Toki valtavaa muutosta ja ehkä niin kuin jotenkin mä näen, että on tosi eri suuntaa vieviä voimia, eikä mulla ole sitä viisautta sanoa, että mihin tämä asettuu. Että yhtäältä niin meillä tulee olla enemmän ja enemmän tällaisia globaaleja kriisejä valitettavasti, kun meillä on tässä koko ajan käsillä. Tulee olla enemmän pandemioita luontokadon ja ekosysteemien tuhon myötä, tulee olemaan paljon ilmastonmuutokseen liittyviä kriisejä, valtavaa pakolaisuutta, ruokaturvakriisiä ja sitten meillä on nämä iso energiapoliittinen ja geopoliittinen kuvio, jossa niinku myllerrykset ei todellakaan tule tähän sotaan päättymään, kun meillä on
valtaa niin paljon fossiilisista polttoaineista kaiken rahansa saavilla talouksilla, jotka joutuu nyt kärsimään ja etsimään uusia teitä. Eli kaikki nämä myllerrykset tekee tietysti sen tulevaisuudessa vielä enemmän, että niitä kun sitten akuutisti kriisi kerrallaan hoidetaan, niin on entistä vaikeampaa ja yhtäältä entistä tärkeämpää, että pystyttäisiin tekemään semmoista politiikkaa, mikä katsoo pitkälle. Ja tämä on niin kuin vaikeaa. Ja sitten vielä kun yhdistää siihen sen, että some ja monet muut niin uudet vaikuttamisen tavat polarisoi, mahdollistaa kaikenlaisen myös aika epäterveen vaikuttamisen, niin miten me voidaan tässä sitten pitää kiinni ja rakentaa niitä yhteisiä arvoja, millä yhdessä globaalisti näitä kriisejä ratkaistaan, niin se niin kuin haaste on aika iso. Ja sitten se, mikä tässä mun mielestä vähän tuo nyt valoa, on se, että sekä tuon koronan että ehkä tämän Ukrainan kriisin kanssa on myös nähty, että ehkä nämä kriisit myös tuo ihmisiä yhteen ja auttaa näkemään, että mitkä ne yhteiset arvot on. Ainakin niin kuin Euroopassa on näin tapahtunut, toivottavasti näin tapahtuu jossain muuallakin. Ja mä toivon, että se johtaa siihen, että luottamus demokratiaan niin kuin nousisi. Ja tätä myötä ehkä mun mielestä politiikasta saisi taas tulla niin kuin vahvempi voima. Ja mä toivon, että niin käy. Mulla on teille kaikille yksi yhteinen kysymys. Mihin asioihin niin kuin politiikassa teidän mielestä pitäisi itse asiassa juuri nyt eniten vaikuttaa? Eli mikä teistä on polttava aihe, joka vaatisi huomiota? Otetaan kierros ja sitten minua kiinnostaa kuulla, että mikä tämän kierroksen lopputulos on. Ja me aloitetaan Laurista. Niin kuin se mikä mun omaa arkea koskettaa eniten ja mitä niin kasvuyritysten kentässä eniten puhututtaa, on tämä niin kuin osaamispulla. Kyllä se on niin kuin suurin pullonkaula, jos me katsotaan sieltä, että minkälaisen siirtymään meidän pitää niin kuin tehdä ja yhteiskuntana kehittyy, niin kyllä se osaamispulla on niin kuin suurin pullonkaula. Ja siihen tietenkin työperäinen maahanmuutto on se yksinkertaisin tai niin kuin nopein työkalu vaikuttaa. Ja niin kuin puhuttiin jo maahanmuuttovirastosta, mistä me ollaan viime aikoina luettu, niin eteenpäin on menty, mutta sitä työtä on ihan älyttömästi, koska me ollaan todella kovassa globaalissa kilpailussa siitä, niissä huippuosaajista, mitä me tuodaan nyt Suomeen. Haru puhuu osaajista. Mitä Sini sanoo? No, mä sanon ensin tietenkin ilmeisen asian, että nyt kun vaikka Euroopassa koko energiapolitiikka on murroksessa ja tehdään isoja päätöksiä pakon edessä, niin on tosi tärkeää varmistaa, että ne oikeasti tuo meille myös turvallisempaa tulevaisuutta pitkällä aikavälillä ja auttaa nopeasti vähentämään riippuvuutta fossiilisista polttoaineista. Ja sitten mä sanoisin toisen, eli ruoka. Eli meillä on sodan aiheuttama ruokakriisi tulossa, sitten meillä on yhtä aikaa tarve hillitä ilmastonmuutosta ja pelastaa se, että meillä on vielä luonnollisia hiilinieluja myöhemminkin tällä vuosisadalla, eli me tarvitaan vähemmän tilaa käytettynä maatalouteen, enemmän esimerkiksi metsiin ja luontaisiin ekosysteemeihin. Sitten meillä on teollisen ruoantuotannon ongelma, että se kehittää sekä antibioottiresistenttejä bakteereja että viruksia. Ja vielä yksi megaongelma tähän lisänä, joka liittyy ruokaan, eli metaani, useita kymmeniä kertoja hiilidioksidia ja vahvempi kasvihuonekaasu, jossa toisaalta on meidän paras mahdollisuus pitää tällä vuosikymmenellä myös lämpeneminen 1,5 asteessa, koska jos me saadaan nopeasti vähennettyä metaanipäästöjä, niin silloin myös nopea viilentävä vaikutus ilmastoon, koska se ei säily niin kauan ilmastossa kuin hiilidioksidi. Nämä kaikki mun mielestä tarkoittaa yhdessä sitä, että se, miten me ruokaa tuotetaan, niin sen on pakko muuttua tosi paljon seuraavan 10 vuoden kuluessa. Merja. Mä ottaisin kiinni siitä, mitä Sini sanoi aikaisemmin. Mä komppaan tätä niin kuin ympäristönäkökulmaa tässä kohtaa, mutta ehkä lisäisin tähän vielä niin kuin sen tavallaan sen pitkälle katsomisen, että kun meillä on just näitä, mihin meillä on niin kuin kiire vaikuttaa, mutta kyllä meillä on sitten, niin kuin meidän pitää meidän niin kuin omasta niin kuin, tavallaan niin kuin taloudellisestakin tulevaisuudesta huolta, ja mä miettisin kyllä edelleen sitä niin kuin kestävyysvajetta tässä kohtaa, hoivakriisiä, mitä on niin kuin tapahtumassa, että miten me se rahoitetaan. Mie-Petra. Joo, mä toivon kokonaisuudessa semmoista niin kuin muutoksen tahtotilaa, että koska joka tapauksessa niin moni asia muuttuu, niin ollaanko me siinä niin kuin vähän perässä ja menetetään mahdollisuuksia vai sitten, että me rohkeasti tehdään sitä. Ja mä tunnistan sen niin kuin lainsäädännön joskus hankaloittavuuden, että kun jos sä meet vähän niin kuin vanhalla, niin kaikki menee vähän helpommin, mutta jos sä haluat tehdä jotain uutta, niin sitten sulla ei ole valmista niin kuin lainsäädäntöpöytää siihen.
vaikka jotain metaanin talteenotosta tai muuta, niin sitten ne silti taas tormaa luvitukseen, vaikka kaikkien mielestä tehdään hyvää. Tai että me ollaan oikeasti enemmistö ja lainsäädäntö ja johtaja ja vastaava ministeri tehty maahanmuuttovirastolle toiveita, niin silti niin kuin me ollaan samassa tilanteessa. Mm. Niin ehkä niin kuin tämmöinen, tässä on puhuttu paljon niin kuin vaikuttamisen mahdollisuuksista, niin joskus tulee sellainen olo, että eikö me voida vaikuttaa ihan itse tekemiimme asioihinkaan. Ja sitä täytyy muuttaa. Mutta kyllä mä vielä niin kuin lisään tähän hyvälle listalle, mitä tässä oli, niin tämmöisen niin kuin teknologian mahdollisuudet ja muuta. Ja kun mun oma työ ja arki niin kuin ei ehkä niin kuin näy suomalaisessa keskustelussa, niin on pakko tähän sanoa johonkin väliin se, että ihan fine, koska Euroopan hartioilla tehdään eri tason asioita. Jos me halutaan niin kuin isot alustat vastuulliseksi, jotka vaikuttavat vähän kaikkeen, tai tällä hetkellä Data Act, niin PK-yrityksen mahdollisuus päästä enemmän siihen tietoon käsiksi, jota ne tuottaa isojen alustojen kanssa, niin ei sitten nyt ehkä niin hirveästi tarvitse Suomessa keskustella, kun eduskunta ei sitä voi päättää. Mutta niin kuin 17% maailman taloudesta EU ja meidän lainsäädäntökyky, niin me pystytään jo vähän sanomaan ja tekemään. Niin mä kuitenkin toivoisin, että nämä olisivat kaikki niin kuin samassa linjassa siitä, että me saadaan niin kuin datataloudesta mahdollisuuksia, mutta se menisi kerralla niin kuin enemmän oikein. Ja jos ihmiset ei ajattele tällä hetkellä sitä datasirusta, niin ei ne ajatellut ennen CO2-kaan, joka on kuitenkin valtava ohjaava työkalu, niin nyt tästä datasta niin kuin keskustellaan kuitenkin isosti, ja mä toivoisin semmoisen, enemmän tämä menisi heti oikein ajatteluun. Mm. Tämän takia meillä itse asiassa mahtavan mahdollisuuden hypätä vähän tähän teknologiaan ja sosiaaliseen mediaan. Ellun kannat on nimittäin aikanaan perustettu joskus sellaiselle oivallukselle, että teknologia muuttaa radikaalisti kommunikaatiota, ja sen myötä itse asiassa sitten on muuttunut yhteiskuntaa, on muuttunut kulttuuriset käytännöt, hierarkiat, valta-asetelmat, eli kun mobiililaitteet tai älypuhelimet tuli kaikkien taskuun, muutti se radikaalisti sitä tapaa, millä siis me ollaan itse asiassa järjestäydyttykin. Ja että kun aikaisemmin valta on ollut isosti instituutioilla ja kulkenut tosissaan, niin kuin puhuttiin aikaisemminkin, ylhäältä alas, niin älypuhelimen ja somen myötä valtaa on siirtynyt ihmisille ja me vaikutetaan toinen toisiimme eri tavalla kuin aikaisemmin. Me kirjoitetaan tuossa raportissa, että tämä on iso murros, joka tuo yritysten ja organisaatioiden sidosryhmiksi aivan uusia porukoita, ja näiden sidosryhmien luottamus pitää myöskin pystyä ansaitsemaan todennäköisesti eri keinoin kuin aikaisemmin. Ihan ekana mä haluaisin kysyä Merja sulta, että joka on eniten teistä ehkä profiloitunut nimenomaan sosiaalisen median vaikuttajaksi, että miltä elämä ja vaikuttaminen somessa vuonna 2022 näyttää? Mitä siitä sun mielestä pitäisi ihan erityisesti nyt tietää tai ymmärtää? Varmaan tietysti kanavien luonne pitää huomioida, ne on tosi erilaisia. Jos me ajatellaan Twitteriä, joka on ollut sellainen niin kuin yhteiskunnallisen keskustelun areena, niin siitä on tullut sellainen niin kuin härkätaisteluareena, joka ei varsinaisesti, joku kuolee, mutta niin kuin se ei johda siihen, että meidän ymmärrys kasvaisi. Ja se on mun mielestä se, mihin pitäisi tässä niin kuin vaikuttamisessa pyrkiä. Että meillä on hiukan sellaista taipumusta nyt tällä hetkellä, että ihmiset vaan pistää kädet korvillensa, kun joku yrittää puhua jotain, eikä kuuntele. Ja mä, niin kuin itse ajattelin, mä vaikutan niin kuin enemmän Instagramissa nykyään, niin mä koen, että se on mun mielestä sillä tavalla niin kuin parempi kanava tämän tyyppisen. Ihmisillä on ehkä enemmän aikaa, siinä ei ole, suostutellaan enemmän. Ollaan vähän niin kuin hitaampia, lämpimämpiä ja sillä tavalla ehkä niin kuin kutsutaan jotenkin enemmän sellaiseen keskusteluun, mutta vaikea sekin on. Jos mä ajattelen niin kuin organisaatioilla, niin usein ajattelen, että jos mä vaan tuuppaan sinne jotain sisältöä, niin tämä tästä niin kuin hoituu. Ja se, että niin kuin puhutteleeko se ihmisiä, tavoittaako se ihmisiä, niin se jää ehkä vähän erityisesti se, että miten nyt ihmiset tavoittaisi siellä, niin jää puolitiehen. Otetaan tästäkin lyhyesti tähän väliin video. Jokainen organisaatio on sosiaalisessa mediassa läsnä, halusipa sitä tai ei. Siitä pidetään huoli, me somen käyttäjät. Onnistuminen riippuu siitä, minkälaisen roolin ja ilmatilan itse valitsee ottaa keskustelussa. Somessa vaikuttavuus syntyy vuorovaikutuksesta ja sitä vuorovaikutustilannetta ei kannata pelätä.
jos päätyy vaikka keskusteluun reklamoivan asiakkaan kanssa tai sosiaalisen median vaikuttajan kanssa, niin se voi itse asiassa kääntyä vaikka minkälaiseksi jättipotiksi. Vastaavasti passiivisuus, ylimielisyys tai muu epäonnistuminen voi rikkoa luottamusta organisaatiota kohtaan. Ja siksi ei ole yhdentekevää, millainen äänensävy organisaatiolla on ja millainen valmius sillä tarttuu itseään koskevaan keskusteluun. Yhä useampi odottaa yritysten myös ratkaisevan sosiaalisia ongelmia. Jos yritys todella tekee näin, siitä kannattaa kertoa somessa. Sellainen organisaatio, joka on ajassa aidosti kiinni, niin se ei jätä sitä vuorovaikutusta vaan semmoisen organisaation kasvottoman logon taakse, vaan siellä on aidosti ne organisaation ihmiset mukana keskustelemassa omina itsenään ja omina persooninaan. Ja kannattaa muistaa, että somessa ihminen on aina lähestyttävämpi kuin brändi. Kun kilpailu parhaasta osaamisesta käy kuumana, ne organisaatiot erottuu, joiden työntekijät viestii ja kommunikoi ilolla ja ylpeydellä. Asiakkaiden kohtaaminen sosiaalisessa mediassa on näkyvää todistusaineistoa siitä, millaista on olla organisaation asiakas ja miten organisaatio ratkaisee kimurantitilanteet. Oman väen lisäksi vaikuttavuutta voidaan luoda sanansaattajien avulla. Se, kenen seurassa somessa liikut, kertoo sinusta paljon. Vaikuttajamarkkinointi on nykypäivän keino hyödyntää myös isoja massoja tavoittavia ihmisiä organisaation puhujina, mutta silloin kannattaa muistaa se, että vaikuttajille täytyy antaa myös valta käydä sitä keskustelua brändin leima otsassa. Ja sille, joka haluaa näkyvyyttä somessa, kysymys kuuluukin, millaisista asioista maailma haluaa keskustella ja mitä jakaa eteenpäin? Samalla me ollaan digitaalisesti eriytyneitä. Se, ketä tai millaisia tahoja me seurataan, jakaa meitä erilaisiin lokeroihin. Ja kun me puhutaan näistä lokeroista, niin me ei tarkoiteta niitä kuuluisia somekuplia, vaan sitä, että 20-vuotiaan TikTok-vaikuttajan todellisuus on todennäköisesti aika erilainen verrattuna esim. 55-vuotiaaseen lappajärveläiseen Facebook-paikallisaktiiviin. Hetken muodissa ollut käsite diginatiiviudesta on viimeistään tässä kohtaa heitettävä romukoppaan, koska ei ole enää yhtä yhtenäistä tapaa olla digi. Siksi oman kohderyhmän kanavat on tunnettava ja osattava. Luottamusta teknologisten disruptioiden aikana tutkinut Rachel Botsman määrittelee luottamuksen kyvyksi rakentaa siltaa kohti tuntematonta. Epävakaassa maailmassa some on paikka, jossa organisaatiot viestivät lupaustaan ihmisille siitä, kuinka tätä siltaa kohti tulevaisuutta rakennetaan. Samaan aikaan internetin eri alustoilta tullaan todennäköisesti vaatimaan yhä enemmän vastuuta tulevaisuudessa. Näihin kanaviin pätee lopulta se ihan sama logiikka kuin muihinkin yrityksiin ja organisaatioihin. Tällaiset alustat pystyy kukoistamaan vain tilanteessa, jossa ne nauttii ihmisten ja käyttäjien luottamusta. Niin ja Petra. Sä oot varmaan tässä porukassa se, kenellä todennäköisesti on kaikista suurimmat vaikutusmahdollisuudet siihen, että minkälaiseksi sosiaalisen median tulevaisuus muodostuu. Mä oon joskus sanonut ääneen siitä, väitän, että keskustelualustojen vastuusta on kaikkea muuta kuin läpikäytyä itse asiassa varmaan vasta alkamassa. Haluaisit sä ihan vähän avata, että mitä tässä on näkyvissä ja miksi se sun mielestä on tärkeää? No, ollaan nyt tehty päätöksiä jo, jotka pitäisi ensi vuoden alusta tulla voimaan eurooppalaisesta DSA-DMA-säätelystä ja sen olisi niin kuin tavallaan oman tämmöisen säätelemättömän aikakauden loppu, kun aletaan antamaan myös lainsäädäntöä ja Eurooppa avaa tässäkin tietä yrityksiä ja ideoita on jo Jenkeissäkin päässyt valiokunnasta ulos, mutta saako ne valmista, niin ei ole ihan varmaa, mutta tämmöinen ajatus siitä, että alustat on niin merkittäviä ja isoja, että niillä olisi vastuuta myös lisätä tällaista kuluttajamahdollisuutta reagoida, eli kun kuluttaja antaa sen viestin, niin siihen pitäisi paremmin sitten reagoida. Alustoille tulee iso vastuu, jos he eivät sen jälkeenkään, kun osoitetaan, että he tietävät jostain laittomasta sisällöstä, niin sitä poistaja reagoi. Ja sitten on ihan 6% globaalista liikevaihdosta rangaistusasteikkoa, että tiedetään, että tähänkin asti on tällaisia sakkoja annettu, ja ne ei ole sitten ehkä ihan maailmaa muuttanut vielä, ja täällä yritetään jälleen kerran muuttaa. Tämän säätelyn jälkeenkin jää tehtäväksi dialogia, mutta ihan tällainen know your customers-idea, se, että emme voi tietää, että olemme vaan niin kuin alusta, jossa kaikkea tapahtuu, niin sitä ei enää hyväksyttäisi, ja juurikin tämmöinen
vihapuhe ja ihan vaikka sota-aikainen valtiopropaganda tai pandemian aikainen valelääkkeiden tekeminen, niin niihin haluttaisiin tiukemmin työkaluja. Että hyvin konkreettisista esimerkkeistä lähdetty rakentamaan sitä, mitä pitäisi pystyä säädellä. Tämäkään ei varmaan semmoinen niin kuin GDPR-räkä, että tämä niin yhdessä ajatellusta niin täydellisyyteen menisi, mutta antaa työkaluja reagoida sitten, jos mennään pieleen. Ja tämmöiset vuosittaiset analyysit, pääsy systeemisistä riskeistä, ja ne päämäärät on nimenomaan, että demokratiaa ei uhattaisi tällä, ja disinformaatio on siinä hirveän merkittävä työkalu. Mutta ajatuksellisesti niin se, että algoritmeista tulisi myös vähän avoimempia, ja jos ei nyt sitten tarvitse kaikille sitä niin kuin avata, niin ainakin pääsisivät tutkijat ja ulkopuoliset auditoijat sitten vähän paremmin sinne kiinni. Eli jos niin kuin yrittää isoja paketteja niin kuin vetää yhteen, niin demokratisoida edelleen tämä meidän yhteinen tori. Minusta oli tärkeää, että Lauri sanoi tässä alussa, että me ollaan kaikki päästy mukaan, ja sehän on se hyvä puoli, että ei ole enää se kaapu herrasmiesten agora, jossa vain he pääsivät demos kraattosta päättämään, vaan nyt se on niin kuin tämä demos me kaikki. Mutta ei se tarkoita, että ei mitään sääntöjä siinä olisi, koska sitten on botteja ja on kolmannet valtiot ja trollitehtaat ja tahalliset vaikuttamiset, josta on niin kuin nähty jo niin pahojakin esimerkkejä. Lauri, sä puhuit tuossa aikaisemmin siitä, että sä haluat nimenomaan muuttaa maailmaa investoimalla teknologiaa, joka muuttaa sitä tulevaisuutta. Minkälaista teknologiaa tai minkälaiset yritykset tällä hetkellä on sellaisia, jotka, kun me mietitään sitä tulevaisuutta, niin mitkä sun mielestä vaikuttaa juuri nyt ja onko ne oikeita? Mennäänkö me tässä hyvään vai huonoon suuntaan? No kyllä mä niin kuin, ehkä jossain määrin on siellä myös pessimisti, että kyllä se niin kuin valta teknologiassa on edelleen isoilla vanhalla GAFAlla, eli nykyään Alphabet, Facebook, Amazon, Meta, kombolla, että kyllä... Uskotko se, että on tulevaisuudessa on näin? Kyllä mä uskon, että ne on niin suuri valta ja niin suuri monopoli tietyillä alustoilla. Ja mun mielestä tuntuu, että niin monopolien tunnistaminen niin on niin kuin äärimmäisen kriittistä, koska näitä paikallisia monopoleja syntyy myös hyvin paljon syvemmälle niin kuin teknologiastäkkeihin. Että tietyt teknologiat tavallaan, niillä saattaa olla kaikki meidän data tai ne pääsee käsiksi meidän dataan tai muuta. Ja näistä on tullut valtavia koneistoja, jotka myös ostaa uusia teknologioita pois markkinoilta. Ja Euroopan tulevaisuuden kannalta, niin mä näen sen niin kuin ehkä suurena jopa huolena, että valitettavasti kaikki nämä suuret alustat melkeinpä on jostain muualta kuin Euroopasta. Teillä riittää meidän Petra hommia tämän jälkeenkin. Otetaan muutama sana tähän loppuun vielä niin kuin luottamuksesta tämmöinen globaali ja luottamusta mittaava Edelman Trust Barometri nosti vuonna 2022 barometrissaan luottamuksen ja yhteiskunnallisen suunnan näyttämisen nimenomaan yritysten toiminnan ytimeen. Ja tämän saman barometrin mukaan globaalisti luottamus on menossa. Meillä on menossa globaalisti tämmöinen laaja epäluottamuksen megatrendi ja sen taklaamiseen tarvitaan paitsi politiikkaa, niin tarvitaan myöskin niin kuin yrityksiä ja kansalaisjärjestöjä. Siinä on tämmöistä näkyvissä. Allekirjoitatteko te tämän ison kuvan? Mitä sanoo Sini? Kyllä, ja kyllä se on tosi huolestuttavaa, että luottamus, jos politiikkaa on ollut niin kuin pitkää, alamäisiä hyvistä syistä, ja mä en usko, että kabinettivaikuttaminen on ohi. Et totta kai edelleen on tilanne se, että tietyissä huoneissa tiettyjen ihmisten toimesta päätökset tehdään. Mutta siis tästä näkökulmasta se, että just se keskustelun käyminen on muuttunut enemmän tasavertaiseksi ja horisontaaliseksi, ja erilaiset epäeettiset vaikuttamispyrkimykset esimerkiksi tulee helpommin esille. Ja kaikki tämä on niinku todella hyvä asia, koska mä toivon, että se luottamus lähtisi paranemaan. Ja kyllähän niin paljon kuin some tavallaan auttaa meitä käymään tätä läpinäkyvämpää ja tasavertaisempaa keskustelua, niin sit siellä on just myös nämä uhat, että se mahdollistaa myös todella paljon epäeettisiä vaikuttamisen tapoja. Ja sitten luottamukseen liittyen ehkä
Mun mielestä vielä yksi ihan tällä eettisenkin vaikuttamisen kentällä vaikea juttu on se, että eihän siellä somessa yleensä, niin kuin Merjakin mainitsi, oikeasti dialogia käydä. Että jos vaikka niin kuin poliitikko tai yritys ja kansalaisjärjestö haastaa toisiaan tai keskustelee somessa, niin nehän puhuu molemmat omille yleisöilleen, eikä toistensa kanssa. Ja se, että miten jotenkin niin kuin saataisiin tästä se hyvä kerättyä, mikä on se läpinäkyvyyden lisääntyminen ja tasavertaisuus, ja sitten kuitenkin varmistettua se, että meillä oikeasti myös on sitä oikea dialogia ja niin kuin sitä sellaista keskustelua, missä arvot näkyy ja puhutaan siitä asiasta, mistä oikeasti puhutaan niillä sanoilla, mitä oikeasti ajatellaan. Jotenkin musta tuntuu, että jossain siellä toivottavasti se avain on, että tästä päästäisiin niin kuin tilaan, missä luottamus voisi lisääntyä. Tästä itse asiassa päästään mun viimeiseen kysymykseen. Me ollaan tässä meidän raportissa viitattu Rachel Botsmani, joka on paljon luottamusta tutkinut ja siitä paljon puhunut, ja nimenomaan siitä, että digitaalisena aikana se luottamus on sillan rakentamista tuntemattomaan. Otetaan kierros. Mikä on se tuntematon, mitä kohti te itse haluatte rakentaa luottamusta? Eli mikä on teidän kaikkien luottamusagenda? Aloita sä, Miia-Petra. No, kyllä se siihen on, että me ei jätettäisi käyttämättä teknologisia mahdollisuuksia sen takia, että se on vähän tuntematonta, mihin se vie. Musta oli ihan mieletöntä Vaasassa Wärtsilä parin sadan miljoonan investoinnin Smart Technology Hub. Ja sitten ne olisi pitkään meidän paikallispäättäjien kanssa puhunut siitä, että tämä on tämmöinen yhteistyöalusta. Ja sitten kun siinä avajaistilaisuudessa oli eri yritykset, ja ne vaan puhuivat, että me tehdään yhdessä tätä, koska me mennään tuntemattomaan. Mm. Ja se oli jotenkin musta tosi hieno juttu. Ja sitten mä ajattelin, että mä itse katson, niin, että mahtavaa, että 370 miljoonaa ihmistä on jo sellainen niin kuin voima, että kun me sille laitetaan sellainen lainsäädäntö, niin me myös luodaan vaikkapa demandia puhtaammalle teknologialle ja muille. Ja toimin paljon sillä tasolla, niin sitten mulla tässä tilaisuudessa tulee semmoinen olo, että onkohan jokainen yritys miettinyt myös sen, että kun ne käy lobbaamassa ja tapaamassa, että mitä niiden työntekijä sanoo, kun se tapaa mut. Mm. Ja mulla on ollut tapana, että mä käyn yrityskierroksen, mä pyydän aina sitten mukaan, niin vaikka pääluottamusmiehen, joka sitten joskus sanotaan, että se on tosi vanha-aikaista, että on olemassa tämmöisiä ratkaisuja ja muita, tai AY-liike on tosi vanha-aikainen. No on kuitenkin niiden oman firman työntekijöitä, jotka myös puhuu, eikä ole hiljaa siellä somassa eikä missään. Niin juuri tämä, että onko niinku se ihan lähin, eli oma jengi, kaikki yhtä iloisia ja ylpeitä siitä vaikuttamisen viestistä ulospäin. Mutta se on mun mielestä, että aloittaa sen luottamuksen rakentamisen siitä aamukahvipöydästä, oli se sitten vanha teollisuushalli tai tämmöinen luova työpaikka, missä täällä tänään ollaan, niin on aika merkittävää, kun lähtee sitten isommalle luottamuskeskusteluun. Mm. Merja. Mulla on ehkä niin kuin agenda, että jos mä lähdin siitä, että mä haluan vaikuttaa siihen, että naisilla olisi rahaa, he sijoittaisivat, ja sehän on niin kuin pitkälle ollut tämmöinen niin kuin uskalluskysymys, naiset ei uskalla, ja se on niin kuin miesten hommaa hoitaa näitä raha-asioita, niin se, että jos pystyy vaikuttamaan siihen, että ihmiset niin kuin kokee, että hei, tämä voi olla mulle juttu, mä voin itse asiassa jopa vaikuttaa maailmaan tätä kautta, että mä sijoitan, niin siinä on niin kuin yhdelle ihmiselle ihan riittävästi vaikutettavaa. Sini, mikä on sun luottamusagenda? No ehkä se, että me ollaan nyt niin isojen kriisien ja haasteiden edessä, että näitä ei niin kuin yhdenkään kuplan sisältä ratkaista, eikä yhdelläkään sektorilla. Ja se, että miten me pystyttäisiin luomaan laajemmin semmoista henkeä, että me voidaan luottaa toisiimme, että me ollaan ratkaisemassa, me pystytään siihen, voidaan kokea, että on mahdollista ja parempi tulevaisuus on mahdollinen, niin mä uskon, että se ei valitettavasti ihan hirveästi synny siellä somessa, vaan tämä vaatii niin kuin aitoja kohtaamisia ja yhteyden kokemista toisten ihmisten kanssa. Ja omalta pieneltä osalta niin yritän edistää tätä joka päivä. Lauri. Ehkä vähän kompaten kaikkea kolmeen, niin mä niin kuin näen sen niin, että se agenda on sellainen, missä meillä on valtavia kriisejä, ilmastokriisit ja biodiversiteetin romahdus, energiamuutos, YMS, joita niin kuin mä näen, että se nopein tapa vaikuttaa niihin on niin kuin hyödyntää sitä teknologiaa. Ja teknologiaa ei voida hyödyntää ilman, että sitä joku hyödyntää. Ja usein sen keskiössä on joku niin kuin yrittäjä tai yrittäjämäinen tavallaan henkilö, joka draivaa sitä asiaa eteenpäin. Se voi olla sitten missä instituussa tahansa, mutta omassa ympäristössä se agenda on se, että mahdollistaisi sen, että mahdollisimman moni voisi lähteä yrittäjäksi ja
se olisi kaikille tavallaan mahdollista hyödyntää niitä teknologioita ja rakentaa sitä parempaa tulevaisuutta ja oman näköistä tulevaisuutta. Tosi hienoja vastauksia. Kiitos. Tämä on ollut erinomainen keskustelu kaiken kaikkiaan. Kiitoksia siitä tietysti erityisesti meidän huippuvieraille. Kiitos, että pääsitte tulemaan ja me jatketaan nyt sit seuraavalla aiheella. Kiitos paljon. Niin, tähän aamustudiomme loppuun avataan vielä hieman luottamuksen anatomiaa ja erityisesti datan ja algoritmien aikana. Siitä meille on lupautunut kertomaan seuraavaksi puheenvuorossaan Helsingin yliopiston kuluttajatutkimuskeskuksen apulaisprofessori Minna Ruckenstein. Tervetuloa mukaan, Minna. Siihen vain ja... Okei, elikkäs tästä vaan suoraan aloitan. Siellä. Jes. Elikkäs... Toivon, että mä en tee nyt tässä semmoisia ihan kauheita kalvosulkeisia teille, mutta tietysti tämä on mun tapa lähestyä asiaa. Asia on tutkimuksellinen ja mä yritän luoda jonkunlaisia kytköksiä siihen, mitä tässä nyt on jo puhuttu. Eli luottamus on jonkunlainen koossa pitävä voima. Tuossa on puhuttu siitä, että luottamus vie meitä kohti tulevaisuutta ja kohti jonkunlaista tuntematonta. Luottamus pitää koossa parisuhteita, perheitä, yhteiskuntia. Ja ehkä se yksi sellainen ongelma, mikä on viime aikoina ollut nimenomaan, on se, että me ajatellaan, että tämä koossa pitävä voima rakoilee. Ja mä tutkin tätä asiaa erityisesti datan ja algoritmien kautta. Siinä mielessä, että mulla on tällaisia tutkimusteemoja, kuten esimerkiksi datatalous ja algoritmikulttuuri. Ja jos me ajatellaan luottamusta, niin se on oikeastaan se on asia, jota me ei välttämättä ikään kuin tulla ajatelleeksi, missä kaikkialla se on. Et mä puhun usein rahasta, joka perustuu oikeastaan vain luottamukseen. Teillä ei ole mitään ikään kuin sen rahan takana, vaan päivittäin me pohditaan sitä, että onko raha luottamuksen arvosta ja eri valuuttojen arvo määrittyy suhteessa toiseen valuuttoihin. Se, mitä data ja algoritmit on tuonut tähän kenttään, niin meillä on yhtäkkiä valtavasti uusia rahoja, joiden luottamusta jotkut pitää kryptovaluuttoja täysin luottamuksen arvoisina, että ne on itse asiassa luotettavampia kuin tämä perinteinen raha, ja toisille ne taas edustaa sitä, että siellä tavallaan sen luottamuksen takana ei ole mitään, eli ne ihmettelee, että miten tällainen ylipäätään on mahdollista. Ja tämä tavallaan kuvaa sitä, että meillä on aina ikään kuin kilpailevia näkökulmia siitä, että mihin meidän tulisi ja pitäisi luottaa. Eli siinä me päästään siihen, että me oikeastaan huomataan se luottamus vasta silloin, kun sitä ylläpitävät käytännöt ja infrastruktuurit ei toimi sillä tavalla, niin kuin me haluttaisiin. Eli jos ottaa edelleen sen niin kuin analogian siitä rahasta, niin rahaahan ei kauheasti tarvitse miettiä silloin, kun sitä on. Mutta silloin, kun sitä ei ole, niin yhtäkkiä siitä tulee erittäin tärkeää ja me joudutaan pohtimaan sen merkitystä. Ja samalla tavalla luottamuksessa, niin se ei ole itse asiassa sattumaa, että me puhutaan siitä tällä hetkellä, koska sitä koetellaan niin monin eri tavoin. Ja se, mikä itse asiassa tässä digitaalisessa ympäristössä niin on tehnyt luottamuksesta niin ajankohtaista, niin on se, että me yhtäkkiä luotetaankin sellaisiin algoritmisuhteisiin, jossa me ei ihan välttämättä tiedetä, että mitä siellä takana oikeastaan onkaan. Eli jotta me voitaisiin käyttää digitaalista assistenttia Alexaa, niin meidän täytyy itse asiassa kertoa aika paljon asioita itsestämme Alexalle. Jotta Alexa voi hoidella esimerkiksi meidän turvallisuussysteemeistä tai tietää, mihin olen seuraavaksi menossa, niin meidän täytyy kertoa tämä Alexalle. Tästä syystä me puhutaan tällä hetkellä hyvin paljon yksityisyydestä. Ja sellaiset ihmiset, jotka on innostuneita esimerkiksi digitaalisista assistenteista, puhuu usein siitä, että yksityisyys on ikään kuin, se on menneen maailman juttuja. Eli meidän täytyy ikään kuin antaa itsellemme se läpinäkyvyys ja tehokkuus, jotta nämä systeemit voi toimia. Eli se tarkoittaa sitä, että me ikään kuin
läpivalaisemme itsemme, jotta sellainen digitaalinen tehokkuus olisi mahdollinen. No, osallehan tämä on tietysti aivan kammottava ajatus noiselle, että mä en kerro Alekselle mitään, koska se tarkoittaa, että mä kertoisin samalla yksityisiä asioita Amazonille. Eli jälleen kerran meillä on kenttä, jossa pohditaan näitä niin kuin luottamuksen rajoja. Yksityisyyden hallinta ei takaa sitä, että digitaalinen ympäristö olisi turvallinen tai että näiden yritysten ikään kuin päämäärät tukisi niitä omia arvoja. Ja tästä me tullaan moniin sellaisiin paradokseihin, että ihmiset ei esimerkiksi luota Facebookiin, mutta silti ne käyttää Facebookia. Eli se ei ole tavallaan sellainen välttämättä sellainen niin kuin suora tie, että näin sinne luottamukseen päästään, koska siinä on jatkuvasti sitä sellaista niin kuin trade-offia. Eli suuri osa ihmisistä ei itse asiassa tiedä, mihin ne lupautuu, kun ne käyttää näitä palveluita. Me naksutellaan niitä kuukeja tietämättä, mitä siellä itse asiassa siellä taustalla on. Data-analyysin avulla, että me ollaan puhuttu tänään paljon siitä, että kuinka ihmiset yrittää vaikuttaa toisiin ihmisiin, mutta mun tutkimus käsittelee todella paljon sitä, että miten teknologiat yrittää vaikuttaa siihen, miten me tehdään. Ja moniin näihin isojen datayritysten logiikoihin, niihin kuuluu se, että yritetään ikään kuin designata addiktiota niihin systeemeihin. Natasha Dow-Schullin kirja on vuodelta 2014 jo, ja se käsittelee rahapelaamista Las Vegasissa, mutta nämä hyvin samantyyppiset logiikat toistuu nyt esimerkiksi sosiaalisen median palveluissa. Ja se, mitä Sul kuvaa, niin se kuvaa niitä sellaisena tavallaan peliluuppeina, että siinä vaiheessa, kun se ihminen on ikään kuin irtautumassa sieltä luupista, niin sille tuodaan joku sellainen tokeni sinne, että hei, et jos kuitenkin haluaisi vielä vähän aikaa olla täällä. Eli tavallaan tätä tavallaan tällaista niin kuin luuppia rakennetaan erittäin laajoilla resursseilla. Maailman parhaissa yliopistoissa koulutetut ihmiset miettii, että kun nappi laitetaan näin tai noin, niin mikä saa todennäköisemmin meidät pysymään siinä. TikTok on erittäin taitava tässä luupin rakentamisessa. No, kukaan, joka käyttää digipalveluita, ei ole täysin suojassa tietenkään tällaiselta vedättämiseltä, mutta se, mitä tutkimukset sanoo, että ihmiset usein ajattelee, että minä olen kykenevämpi tässä kuin muut. Eli kyllä ne on ne muut, jotka on vaikutukselle alttiita, en minä. Ja ne muut on usein eläkeläisiä ja lapsia. Eli se, että minkä takia ne sosiaalisen median ympäristöt muotoutuu sellaisiksi, kun ne muotoutuu, niin mun mielestä tätä luuppimekanismia pitäisi katsoa niin kuin tarkemmin. Siinä on tietysti yksi on se, että vaikuttamiselle alttiimpia on jo valmiiksi suojattomat, ja silloin kun tätä luuppia voi rakentaa esimerkiksi pikavippien tai rahapelien täsmämarkkinointiin, niin itse kun olen yhteiskuntatieteilijä, niin olen huolissani siitä, että miten tällaista luuppimekanismia käytetään kaikista niin kuin heikoimpien ohjailuun. No, kaikesta tästä me ollaan tultu sellaiseen maisemaan, jossa viimeisen 50 vuoden aikana on tullut valtavasti kirjallisuutta, jotka näkee tämänhetkisen teknologian maailman hyvin synkin sävyin. Eli tässä on joitakin kirjoja, jotka puhuu valvontakapitalismin muotojen syvenemisestä, joka tarkoittaa sitä, että tämä käyttäytymisen ohjailu syvenee. Sitten puhutaan siitä, että rakennetaan tällaisia uudenlaisia digitaalisia köyhäintaloja, jossa automaattista päätöksentekoa käytetään sillä tavalla, että se itse asiassa vahingoittaa näitä haavoittuvimpia ryhmiä. Puhutaan siitä, miten erilaiset algoritmivääristymät syventää rasistisia teemoja. Ne voi tuoda takaisin nimenomaan esimerkiksi sukupuoleen liittyviä teemoja, joista me ajateltiin, että me ollaan päästy jo eroon, että yhtäkkiä abortti, mitäs me nyt taas keskustellaankaan siitä. Nick Coldry ja Anthony Mejias puhuu datakolonialismista. Ja sitten me luetaan tätä kirjallisuutta Suomessa ja me ollaan ihan silleen, niin kuin, että mutta suomalaiset on maailman luottavaisimpia. Suomalaiset on ihan silleen, että data ja algoritmit on hyviä asioita.
ne tekee meidän yhteiskunnasta toimivampaa, tehokkaampaa, ja meillä on myös konkreettisia esimerkkejä. En usko, että kovin moni on veroehdotusta vastaan. Eli me ollaan ikään kuin semmoisessa maisemassa, jossa siinä isossa kuvassa on nämä hyvin niin kuin dystooppiset näkymät olemassa, ja sitten on suomalainen yhteiskunta, jossa vielä pystyy ikään kuin esimerkiksi datan keruuta tekemään niin, että ihmiset eivät ole lähtökohtaisesti esimerkiksi kyynisiä tai kyselee, että no mihin tätä dataa nyt kerätään. Ja tämä on mielenkiintoista. Mutta sitten samanaikaisesti sen ison kuvan takia, niin siihen epäluottamukseen pitää kiinnittää huomiota. Eli se, millä usein tätä kenttää nyt pyritään suojaamaan, niin on sääntely. Ja me kuultiin tuossa on AI-Act ja Digital Markets Act ja kaikkea tätä. Meillä on tietosuoja-asetus. Ja se, mitä mä oon omassa tutkimuksessa yrittänyt ikään kuin, saada ihmiset pohtimaan, niin on se, että voitaisiko näitä niin kuin uusia regulatiivisia työkaluja niin kuin käyttää jollakin lailla mielikuvituksellisella tavalla. Että onko se nyt se, että me kliksutellaan niitä niin kuin suostumuksia, niin onko se nyt sitten tietosuoja-asetuksen se niin kuin tarkoitus? Siellä puhutaan myös siitä, että automaattisen päätöksenteon kohteena oleville ihmisille tulisi kertoa esimerkiksi se, että jos niistä rakennetaan profiileja. Mutta tätä, niin kuin ikään kuin tätä profiililogiikkaa ja sitä, että miten sillä voisi pelata, niin sitä ei oikeastaan ole käytetty kauheasti niin kuin sille rakentavalla tavalla hyväksi. Digitaalisesta etiikasta on tullut trendi, ja voisi sanoa, että etiikka on jo niin kuin olemassa oleva markkina, joka tarkoittaa sitä, että sinne tulee kaiken näköisiä niin kuin uusia työkaluja, jotka puhuu, näitä on hanaa hankala, kun mä puhun näistä aina englanniksi, niin selitettävyyttä, accountability. Mutta se, mikä mua niin kuin jotenkin siinä etiikkakeskustelussa oman työni näkökulmasta sille tökkii, on se, että ne on sellaisia niin kuin hyviä aikeita. Kukapas nyt olisi ihmisoikeuksia vastaan tai läpinäkyvyyttä vastaan. Mutta miten ne ikään kuin operationalisoidaan niin, että niistä tulee sellaisia käytäntöjä, jotka oikeasti ikään kuin näyttäytyy eettisinä, niin tämä on se ikään kuin kaikille organisaatioille sellainen ja yrityksille sellainen, että halutaanko me ikään kuin sellainen niin kuin etiikkamekanismi, joka on vähän silleen tick the box, no me ollaan hoidettu toi ja me ollaan hoidettu toi, vai halutaanko oikeasti ajatella niin kuin syvällisemmin sitä, että miten tässä toimintaympäristössä toimitaan. Eli esimerkiksi on täysin harhaanjohtavaa puhua eettisestä tekoälystä. Tekoäly itsessään se ei edistä toivottavia käytäntöjä. Tekoäly tekee asioita sen takia, että se on ohjelmoitu niitä tekemään. Eli hyvin paljon me ikään kuin puhutaan nykyään tekoälystä esimerkiksi sille, että siellä se tekoäly tekee niitä asioita, siellä se tekoäly ratkaisee ja siellä se tekoäly on taas tehnyt jotain hienoa. Ja yksikään tekoäly ei toimi ilman niin kuin valtavia ihmisvoimia sen tukena, eli kaikki niin kuin mikä liittyy dataan, niin se pitää putsata ja sitä täytyy treenata ja pitää miettiä, että mikä se itse asiassa on se kokonaisuus, johon se tekoäly kuuluu. Eli tämmöisessä ympäristössä se luotettavuus, se on erilaisten tietovirtojen ja vuorovaikutuksen muotojen yhteensovittamista. Ja itseäni kiinnostaa erityisesti sellaiset algoritmiset systeemit esimerkiksi, jossa ihmiset toimii yhteistyössä näiden konetoimijoiden kanssa. Ja silloin se tarkoittaa sitä, että myös se luottamus on jollakin lailla niin kuin operationalisoitava teoiksi. Ja mistä sitä voi lähteä tekemään, niin se on aika niin kuin semmoinen monitahoinen asia. Mä annan teille pari esimerkkiä meidän koronalähimenneisyydestä. Koronavilkku, joka tuotiin suurin fanfaarein käytettäväksi. Ja tänään me ollaan puhuttu paljon siitä, että tällaiset ikään kuin vanhat auktoriteetit, niihin ei enää luoteta, mutta esimerkiksi koronavilkun
Vilkun tapauksessa luotettiin kovasti. Se oli se, että THL oli taustayhteisö. Ihmiset halusivat tulla mukaan pandemian hallintaan. 2,5 miljoonaa ihmistä downloadasi koronavilkun. No mitä sitten tapahtui, kun kaikki oli sen innoissaan ottanut käyttöön? Itse sain ehkä 4-5 vilkutusta, siitä ei ollut mitään iloa. Eli siinä vaiheessa, kun meillä olisi pitänyt olla koronavilkku, joka jollain lailla auttaa meitä kommunikoimaan esimerkiksi siitä omasta tartunnasta tai ymmärtämään vähän, että missä se on mahdollisesti tapahtunut, niin itse mä ainakin niin kuin kävin läpi kalenteria ja mietin päivä kerrallaan, missä se olisi mahdollisesti voinut tapahtua. Mitään koronaa ei tuu, ja loppujen lopuksi mä vaan luovuin koko tätä sovelluksen käytöstä. Sitten mä mietin, mikä siinä oikeastaan niin kuin meni vikaan. Yksityisyysasetukset oli todella mallikkaasti mietitty, ja sen seurauksena ei sillä voinut tehdä oikeastaan mitään. Eli silloin se, että me joudutaan tavallaan miettimään sitä, että onko se yksityisyys sitten se niin kuin suurin arvo, jota meidän täytyy tässä niin kuin sovellusmaailmassa esimerkiksi noudattaa, ja onko se, joka tuottaa sen luottamuksen tunteen? Mun mielestä ei. Meidän pitäisi paljon enemmän puhua autonomiasta, siitä, että me saadaan olla omin ehdoin mukana. Jos minä haluan kertoa muille, että olen saanut koronaviruksen, niin pitäisi olla mahdollisuus myös ikään kuin rakentaa sellaisia kommunikatiivisia väyliä, jolloin tämä kommunikaatio on mahdollinen. Eli koronavilkku, meidän pitäisi nyt ainakin niin kuin oppia siitä se, että kun me rakennetaan palveluita, niin sinne täytyy rakentaa niitä kommunikaatioväyliä. Koronavilkusta me päästiin kommunikoimaan omaolo koronaoirearvion kanssa, ja se on myös hyvin mielenkiintoinen luottamusnäkökulmasta. Omaolo-palvelua on rakennettu hyvin, hyvin verkkaisesti, ehkä sanotaan nyt 7 vuotta, ja on tehty valtavasti erilaisia pilotteja, joissa on niinku pohdittu, että onko tämä niinku, miten tämä pitäisi tehdä. Ja tämä liittyy tavallaan tähän nykyiseen palveluiden rakentamiseen, että se mitä chattiboteilla ja tämmöisillä diagnostiikoilla yritetään tehdä, niin niillä yritetään tuoda ne ihmiset palveluun niin, että niille ikään kuin luodaan semmoisia niinku ovia väyliä, joilla ne menee eteenpäin. Ja okei, voidaan ajatella, että se ei ole lähtökohtaisesti kovin hyvä idea, mutta se tehostaa. Eli silloin me ikään kuin saadaan ihmiset kulkea johonkin tiettyihin suuntiin, niille annetaan täsmäkommunikaatiota. Ja koronapandemian aikana omaolo oli tavallaan niin kuin tällainen niin kuin nukkuva infrastruktuuri, joka herätettiin henkiin. Ja mielenkiintoista kyllä, kukaan ei oikeastaan ymmärtänyt, että se oli aikamoinen menestystarina. Eli tehtiin miljoonia oirearvioita. Omaolon kautta pystyi esimerkiksi, jos oli hyvin huolestunut koronaviruksesta, niin sai jonkunlaisen kommunikaation sitä kautta. Eli tässä teknologiaympäristössä tapahtuu myös sellaisia ikään kuin hiljaisia asioita, mihin me ei kiinnitetä huomiota, jotka kuitenkin kertoo siitä niin kuin meidän yhteiskunnan toimivuudesta. Eli asia, mistä on tänään puhuttu paljon, oikea-aikainen ja mä sanoisin myös rakentavasti kriittinen kommunikaatio edistää luottamusta. Että itse ajattelisin esimerkiksi, että tämä koronavilkku-keissi täytyy niin kuin jotenkin purkaa ja oppia siitä, että niin kuin jäikö siitä mitään jäljelle. Ja sitten semmoinen, mihin mä vielä haluan, tämä on niin kuin valtavan iso teema, mutta mä haluan niin kuin jättää tämän niin kuin ajatuksen teille. Eli se, minkä takia se toimintaympäristön ymmärrys on niin kuin valtavan tärkeää, niin on se, että tässä digitaalisessa ympäristössä luodaan koko ajan uusia kytköksiä erilaisten toimijoiden välille. Ja osaa niistä me ei ehkä välttämättä niin kuin hahmoteta. Ja ne on ne, mikä tekee siitä ikään kuin hauraan siitä ympäristöstä samalla, kun ne luo sitä tehokkuutta.
Eli me ollaan sellaisessa ympäristössä, jossa ikään kuin kaikki, mikä voi tuottaa hyvää, niin voi mahdollisesti tuottaa myös jotakin ei-toivottavaa. Yes. Eli luottamus on jonkunlainen jaettu tulevaisuusnäkymä, ja siihen pitäisi jollain lailla pyrkiä. Ja itse ajattelen, että se, että ymmärtää sitä ympäristöä, missä toimitaan, niin se on tärkeä lähtökohta. Et mä oon täällä nyt sitten myöskin tavallaan tämmöisenä niin kuin yliopistovaikuttajana, että mä oon ihan, että tutkimus näistä asioista on todella järkevää ja todella tärkeää. Kiitos. Ihan sikapaljon kiitoksia kaikille. Sikapaljon kiitoksia kaikille meidän siellä striimin päässä olleille ja kaikille vieraille supermielenkiintoista ajattelua ja puhetta. Me on tässä tänään leikitty tätä uutta normaalia ja testattu erilaisia teknisiä haasteita iloksenne. Tätä tämä maailma on. Niin, kyllä vaan. Ja toivottavasti ollaan annettu teille tänään paljon uusia ajatuksia ajateltavaa, mutta ennen kaikkea myöskin kysymyksien asettelua ja jatkokeskustelun pohjustamista. Ja toki tästä meidän tämän päivän lähetyksestä tulee tallenne sitten myöskin tämän jälkeen. Näin. Hei, mitä tapahtuu huomenna ilmiöille, ja jotka on yritysten ja organisaatioiden menestyksen kannalta oleellista? Sitä me täällä Ellunkanojen mitä tapahtuu huomenna tehtaalla möyhitään ja pöyhitään, kaivellaan, käännellään, kiteytetään teille iloksenne ja avuksenne näkemykseksi. Raportteja tulee meillä koko ajan, ja olette tänäänkin saanut tätä hyvää ajattelua paitsi tästä lähetyksestä, niin löydätte myös sieltä meidän verkkosivulta. Saatte tosissaan toista sähköpostiin tallenteen tästä päivästä. Ja keskustelu Twitterissä jatkuu edelleen sillä häsällä vaikuttaminen huomenna. Kiitos sulle ja kaikille mahtavaa, mikä viikonpäivä? Perjantai. Mahtavaa perjantaita ja viikonloppua. Moro. Moi.